No niin, tässä me sitten olemme, ensimmäinen suomalainen autolehti, joka on toimitettu videolle. Käytössämme on tekniikan maailman ja vauhdin maailman toimittajien asiantuntemus sekä Videostyle-kustantajana. Autokanava on tarkoitettu nimenomaan autoista ja liikenteestä ja autourheilusta kiinnostuneille. Aloitamme silmäilemällä sisällysluetteloa. Sen jälkeen luovutan teidät kauniimpiin käsiin. Johanna Raunio johdattelee teidät aiheesta toiseen. Aluksi sukellamme tämän syksyn suurimpaan autonäyttelyyn. Syyskuun lopulla avoinna ollut Frankfurtin autonäyttely tarjosi paljon nähtävää sekä naisille että miehille. Isäntänämme on tekniikan maailman autotoimituksen päällikkö Martti Merilinna. Tämä Frankfurtin kansainvälinen autonäyttely on eräs maailman suurimmista autonäyttelyistä, ellei sitten peräti suurin. Tämä on paikka, missä autoteollisuus, autoista kirjoittavat lehtimiehet ja autoja ostava suuri yleisö kohtaavat toisensa. Koko autoileva maailma on fokusoitunut tähän pisteeseen tällä hetkellä. Autotehtaiden tarkoituksena on tietenkin esitellä automallejaan tässä tilaisuudessa. Sen lisäksi täällä yleensä esitellään uutuuksia. Ne tulevat hyvin yleisön tietouteen tätä kautta. Ja eräs mielenkiintoinen aihepiiri ovat nämä prototyypit ja autotutkielmat, joista tässä taustallani on tämä Alfa Romeon SZ-malli. Tällaisten autojen esitteleminen on eräänlaista tutkimustyötä. Autotehtaat mittaavat yleisön ja lehdistön reaktioita näihin ideoihin, joita he tällaisten autojensa tai tällaisten prototyyppien avulla esittävät. Volkswagenin mielestä auto näyttää ensi vuosituhannella tällaiselta. Paljon lasipintaa, virtaviivainen muoto ja pellin alla huipputaloudellinen suorasuihkutusmoottori. Tässä tapauksessa se käy bensiinillä. Avomallinen Audi, vaikka onkin prototyyppi, näyttää jo sarjatuotanto valmiilta. En ihmettelisi, jos tämä auto nähdään pian liikenteessä. Toyota on tässä kokeilumallissaan kehittänyt muodon, jota on vaikea kehua kauniiksi. Hätkähdyttävä se kyllä on. Porschen tutkielma tuntee nimen Carrera Panamericana. Joistakin kulmista katsottuna auto on hirviö, joistakin taas kaunis, jopa vauhdikas.
Se on muuten tehty Ferdinand Porschen 80-vuotispäivien kunniaksi. Autoa ei ole tarkoitus ottaa tuotantoon. Renaultin tulevaisuus tutkailee viisaaseen tilankäyttöön ja mukavaan matkantekoon. Kääntyvät istuimet ja liukuvat ovet eivät ole toki uusia keksintöjä, mutta monessa suhteessa käyttökelpoisia. Ford tarjosi paitsi polkupyöriä lehtivään liikkumatarpeisiin, myös muutaman näyttävän prototyypin. Näistä kaunein oli ehdottomasti Kian studion luomus nimeltään Via. Sulavan virtaviivainen linja näkyy Nissanin kokeilumallissa nimeltään UVX. Tällainen auto tulee tuskin koskaan tuotantoon, mutta näyttelyssä se vetää vuoden varmasti katsojien mielenkiintoa puoleensa. Valkoinen nahka on epäkäytännöllinen sisustusmateriaali ja sen vuoksi sitä käytetään ani harvoin. Tässä tapauksessa lopputulos on kuitenkin häkellyttävän tyylikäs. Yleensä autotehtaat eivät tällaisessa näyttelyssä esittele mitään huippu-uutuuksia. Tällä kertaa Frankfurtissa Honda tekee poikkeuksen. Se esittää uuden Accord-mallistonsa, joka on erittäin tärkeä malli tälle tehtaalle. Honda on aikaisemminkin käyttänyt autonäyttelyjä hyväkseen uutuuksiinsa esittelyssä. Muistuu mieleen esimerkiksi edellinen Civic-mallisto, joka niin ikään esiteltiin maailmalle Frankfurtissa. Peitteiden alta paljastunut Accord näyttää lähes samalta kuin edeltäjänsä, mutta auto on todellisuudessa uusi sekä päältä että sisältä. Se on aikaisempaa suurempi ja tehdas ilmoittaa, että sen alusta on parannettu. Mazdan 323 mallisto on juuri uusiutunut. Sarjan huipulta löytyy tämä tumma kaunotar 323 GT. Alustan toiminta on tietenkin mukavampi tarkastella auton päältä kuin sen alta. Tällaiset havainnolliset mallit ovat hyvin opettavaisia. Mazdan maahantuojan Haka-auto Oy:n toimitusjohtaja Mikko Longström näyttäytyy tyytyväisenä merkkinsä osastolla. Eikä ihme. Muutamaa päivää myöhemmin kävi ilmi, että hän oli siirtynyt myös johtamansa liikkeen omistajaksi. Autot eivät olleet ainoita paikalla olleita kaunottaria. Mukana oli myös missejä, kuten niin usein autonäyttelyissä. Mitsubishi Lancer-malliston on tullut odotettu lisäys. Tämä monikäyttöinen hatchback täyttää aukon Coltin ja Lancerin porrasperäisen vaihtoehdon välillä. Tämän näyttelyn merkittävimmistä uutuuksista on uusi Fiat Uno. Kuten pystytte havaitsemaan, malli ei ole ulkonaisesti paljoakaan muuttunut. Se johtuu taas siitä, että sen edeltäjäkin on vielä myynyt maailmalla erittäin hyvin ja tehdas ei ole halunnut tehdä dramaattista muutosta auton ulkonäköön. Kyseessä ei ole osittain ostettava auto, vaan havainnollinen poikkileikkaus uudesta Unosta. Autotekniikkaa ymmärtäville hyvin mielenkiintoista katsottavaa. Maailman ensiesittelyyn oli tuotu uusi Suzuki Swift. Nyt auto on saanut peräänsä tavaratilan, mikä tekee siitä perheautona käyttökelpoisemman.
Uutuudet ovat tietenkin autonäyttelyn suola. Se näkyy vaikkapa kuvaajien tyylinäytteistä. Jos aiemmin nähty Toyotan prototyyppi oli lähinnä ruma, niin samaa ei voi sanoa uudesta Celicasta. Se on mielestäni eräs kauneimmista autoista. Sen saa sekä etu- että nelivetoisena ja rallitallin toivomuksestaan pellin alle sijoitettu entistä tehokkaampi moottori. Strategiset arvot ovat 204 hevosvoimaa ja 230 kilometriä tunnissa. Klassisen puhdaslinjainen Mercedes-Benz SL on suosiossa ympäri maailmaa. Suomeenkin näitä sulavalinjaisia autoja on tulossa useita kymmeniä, kunhan tehdas vain ehtii niitä tehdä. Auto on todella kallis, mutta silti sen kysyntä on kova. Autonäyttely ilman Ferraria olisi kuin pilvinen päivä. Italialaistehtaan uusin malli on 348. Vaikka se on hyvin epäkäytännöllinen ja vielä paljon kalliimpi kuin edellä nähty Mercedes-Benz, sen ostajat joutuvat odottamaan sitä 4 vuotta. Ylellisen urheiluautojen sarjaa täydentää myös uusi BMW 850. Tehoa on hieman vähemmän kuin edellä Ferrarissa ja mukavuutta paljon enemmän. Tarvittaessa tällä autolla voi taivaltaa saksalaista autobaanaa 250 kilometriä tunnissa. Volvo on ollut aina edelläkävijä turvallisuudessa. Tätä korostaakseen se oli tuonut paikalle elävät testinuket, viittaus siihen, että muuta merkittävää ei tällä kertaa ollutkaan esittää. Suomessa Volvon myyntiverkko on juuri alkanut myydä Renault-autoja. Keskikokoluokan Renault 19 on jo viime kevään uutuus, mutta meillä sen myynti on vasta nyt alkanut. Saabin vanha rallikettu Erik Karlsson on aina paikalla, kun automaailmassa tapahtuu. Tällä kertaa Saabin tärkein uutuus oli 2,3-litrainen ja 16-venttiilinen moottori. Cabriolet on jo vanha tuttavuus, mutta kannattaa muistaa, että se on tehty ja osittain myös suunniteltu Suomessa. Ranskalainen PSA-yhtymä on tuonut markkinoille 2 uutuutta lähes yhtä aikaan ja vieläpä kilpailu etäisyydelle toisistaan. Ne ovat tietenkin Peugeot 605 ja Citroën XM. Molemmat ovat isoja autoja, etuvetoisia ja luonnollisesti mukavia kulkuneuvoja ja hieman erilaisella tekniikalla toteutettuja. Ulkonäössä on kuitenkin ratkaiseva ero, kumman eduksi se jää jokaiselle makuasiaksi. Jaguarin perinteeseen ei kuulu tiheästi toistuvat muutokset. Tällä kertaa sillä on kuitenkin esittää uusi alumiinirakenteinen kuutoskone, joka lukeutuu ehdottomasti automaailman hienoimpiin. Tämä tähti ei ole Mersun nokalla. Se kuuluu Chrysler Voyageriin, amerikkalaiseen näkemykseen niin sanotusta tila-autosta. No. Jenkkien viimeisin yritys valloittaa euromarkkinat on Chrysler Saratoga. Konepelin ala sykkii japanilainen Mitsubishin moottori, mikä kuvastaa hyvin ajan henkeä. Discovery on upouusi ylellinen maasturi, joka tulee nykyisten Land Rover ja Range Rover -mallien ohella täydentämään englantilaismaasturien valikoimaa.
Maasturien kantaisa on amerikkalainen Jeep, suomalaisittain Jeppi. Se aloitti maasturivillityksen maailmassa jo yli 40 vuotta sitten. Daihatsu Eplos on tuttu jo muutaman kuukauden takaa. Maailman ensiesittelyn sai sen sijaan se nelivetoinen malli, jossa nelivetoisuus on toteutettu viskotekniikalla. Maailmassa ei ole kovin montaa automerkkiä, joka ei olisi Suomessa myynnissä. Tämä Jugo on yksi niistä. Luultavasti tällekin olisi jo löytynyt maahantuoja. Sehän on hinnaltaan hyvin edullinen Jugoslaviassa valmistettu auto, mutta ymmärtääkseni tehtaan kapasiteetti ei toistaiseksi riitä viemään autoa kaikkiin maihin. Suomi saa siis toistaiseksi vielä odottaa näitä edullisia autoja. Ja kuten näkyy, myös halvemmastakin mallistosta löytyy muodikas cabriolet-versio. Frankfurtin autonäyttely, eli IAA, on autoalan perinteinen biennaale. Joka toinen vuosi ja aina parittomina vuosina pidetty näyttely. Tänä vuonna esillä oli enemmän autoja kuin koskaan aikaisemmin, ja näyttelyssä arveltiin käyneen noin 1 200 000 vierailijaa. Useimmissa autoissa on rautajouset. Citroen BX:ssä on kaasunestejousitus. Lyömättömän mukava ja turvallinen kaikissa olosuhteissa. Ajonautinto, jota et muista autoista saa. Uudessa mallistossa on 12 BX:ää. Taloudellisesta perheautosta 16 venttiiliseen GTI:hin. Koeaja Citroen BX. Tästä autojen kauneuskilpailusta siirrymmekin liikenteen pariin. Kuvausryhmämme seikkaili päivän liikkuvan poliisin partion matkassa. Liikenneturvallisuus on kaikkien yhteinen asia. Tämän vuoden tilastot kertovat onnettomuuksien lisääntymisistä. Tästä vuodesta povataan vuosikymmenen turvattominta. Kuvausryhmämme vieraili liikennetarkkailupisteessä ja päivään mahtui niin kaahareita kuin yksi rattijuopumuksestakin epäilty. Siirrymme nyt tuotioksi seuraamaan poliisin arkirutiinia. Aloitamme liikkuvan poliisin päämajasta Helsingin Merimiehen kadulta. Kenttätoimiston päällikkö Olavi Lempinen tietää kaiken liikenteestä. Liikenneturvallisuustilanne näyttää kääntyneen noin kokonaisuudessaan heikompaan suuntaan ja syitä siihen sitten on varmaan olemassa useitakin. Se, että mitä lääkkeitä poliisilla olisi tällä omalla sektorillaan toimia, niin me joudumme näitä sitten miettimään ja toivon mukaan nämä muut tahot, valistustahot ja muut mielipiteen vaikuttamistahot niin miettivät omalla tahollaan. Meillä on tällä hetkellä liikkuvan poliisin työajasta noin puolet menee liikenteen valvontaan ja puolet menee ihan johonkin muualle. Suhde on väärä. Minkälainen on kalustotilanne? Onko teillä riittävästi autoja ja moottoripyöriä valvontaan? No tämä teknillinen kehitys, joka on kestänyt noin 5 vuotta, niin se on aika hyvässä mallissa, koska ei voida ajatella, että näitä laitteita hankittaisiin mahdottomat määrät, jos ei niille ole varmasti käyttäjiä. Nyt tilastot näyttävät, että liikenneturvallisuus on menossa huonoon suuntaan. Mikä eniten huolettaa tässä? No, eniten poliisin kannalta huolettaa nämä tällaiset tahalliset törkeilyt liikenteessä. Ja sehän tarkoittaa tällaisia älyttömiä ylinopeuksia, johon liittyy sitten aina muuta ajotapaa automaattisesti. Nämä ovat meidän tilastojen mukaan niin vahvassa nousussa olleet viimeiset 5 vuotta. Törkeä liikenteen vaarantaminen edellyttää aina tahallisuutta. Sitä ei kukaan voi tehdä vahingossa. Käytännössä ne on sellaisia tapauksia, että tuossa asutusta ajamassa 50 rajoituksella posotellaan 100, joskus pitkästi ylittekin. Ja tuolla maantieolosuhteissa jopa
reilusti yli 200 kilometriä tunnissa keskinopeuksia, kun on meillä mitattu. Ja tässä on ehkä se, että moottoriurheilu on ihan hyvä asia, liikenne on toinen asia. Ja nämä henkilöt, jotka nämä sotkee keskenään, niin se on kyllä vaarallinen yhdistelmä. Epäilen kyllä henkilökohtaisesti, että nämä kaaharit, niin nämä eivät kyllä kunnon kilpailuihin uskalla lähteä. Näin ilmeisesti on. Usein kuulee puhuttavan hurjista ylinopeuksista. Mikä on suurin mittaamanne nopeus? Voiko sitä paljastaa? No, muistuu mieleen nyt tämä 222 kilometriä tunnissa keskinopeus. Mutta muistaakseni hieman korkeampikin löytyy, mutta en ihan tarkkaa lukua pysty sanomaan. Usein puhutaan nimenomaan ylinopeuksista. Onko ylinopeus ainoa syy, joka aiheuttaa liikenneturmia? Ei varmaankaan. Tämä, minkä takia poliisi käyttää omasta työstään ylinopeusvalvontaan melko suuren määrän, joka saattaa vaikuttaa jopa kohtuuttomalta, niin siihen on kyllä olemassa tiettyjä perusteita. Ensinnäkin se on monelle kansalaiselle aivan uusi asia, että nopeusvalvontaisku, vähänkin suurempi, se tuottaa melkein aina yhden rattijuopon. Eli toisin sanoen se on seulontaväline. Sellaista muuta seulontavälinettä taas ei ole. Jokainen pitää puhalluttaa. Sitten on yliopistotason tutkimuksia siitä, että nämä, jotka ajavat suurilla nopeuksilla, syyllistyvät jatkuvasti kaikkiin muihin virheisiin. Toisaalta se on ihan luonnollista. Niin kuin yksi mies sanoi minulle, että ei tällä nopeudella pysty pysymään omalla puolella tietä. Usein arvostellaan poliisia siitä, että tutka sijoitetaan paikkaan, jossa sillä ei ole tekemistä liikenneturvallisuuden kanssa. Se pitää kyllä paikkansa. Meistähän, mihin tutka sijoitetaan, niin yli puolet paikkoja on sellaisia, jotka kansalaiset itse osoittavat. Meillä on täällä sellainen tiedonkeruujärjestelmä, kun henkilö A soittaa tänne ja ilmoittaa, usein nämä ovat vanhempia, jotka on huolissaan lasten koululiikenteestä. Ja silloin tietysti niin ylinopeutta ajaneen kannalta niin tuntuu, että se on väärässä paikassa. No, kyllä se he varmasti työnsä osaa, mutta monesti justiin yöaikaa, varsinkin pitkien suorien päässä, niin onhan se vähän koomista, että se monesti tuntuu kyllä ihan itsetarkoitukselta, rahastukselta, että, mutta näinhän me saadaan tietysti teitä parempaan kuntoon, että siinä tulee kaikki sitä tavallaan omaan kassaan takaisin. Onko nopeusrajoitukset oikein mitoitettu? Kyllä täytyy sanoa, että suurimmaksi on oikein mitoitettu, mutta välillä varsinkin maaseudulla ajallessaan tulee mieleen, että tämä 80 rajoitus jollain silmänkantamattomalla suoralla tuntuu monesti aika turhauttavalta, mutta pääkaupunkiseudulla uskon, että ne on aika tarkalleen oikein. Tällaisen tutkapisteen valinta, onko se helppo tehtävä? No, ei lainkaan helppo tehtävä sinänsä, koska pitää ottaa hyvin paljon erilaisia tekijöitä huomioon, ettei tapahdu mitään ylimääräisiä asioita ja että se on nimenomaan paikkansa puolustava tämä valvontapiste. Kuinka luotettava on tuollainen nopeustutka? Se on erittäin luotettava. Ne kontrolloidaan ja testataan asianomaisissa instansseissa ihan puolivuosittain. Kun tuollainen tutka osoitetaan noin käsivaralta, parhaillaan tässä tapahtuu mittaus, niin onko mahdollista erehdyksiin? Ei ole, koska ensin katsotaan silmällä, että se todella tulee lujaa ja sitten tarkistetaan mittari, että kuinka lujaa tämä ajoneuvo tuli. Kuulijoita usein kiinnostaa se, mikä on raja, mikä on sellainen prosentti, joka saadaan laillisesti ylittää, vai onko sellaista? Ei, sellaista prosenttilukua ei laillisesti ole olemassakaan. Se on ihan kerrasta poikki, mutta totta kai käytetään jonkunnäköistä pelivaraa, ettei ihan yhdestä lähdetä. Mutta se on niin pitkälti riippuvainen paikasta ja olosuhteesta, että millaista rajaa käytetään. No, vielä vähän kiristän ruuvia tästä kohdasta. Jos tässä on 60 rajoitus, mikä on sakkoraja? En kerro tällä kertaa. Tätä emme siis saaneet selville, mutta saimme melko paljon muuta. Ylinopeus ei suinkaan ole ainoa onnettomuuksien aiheuttaja, myös muita syitä löytyy. Tilastot kertovat rattijuopumuksesta karua kieltään ja kuvausryhmämme osui tällä kertaa melkoiseen paikkaan. Punainen Mersu ojassa, kuljettaja takaluukussa kantamassa tavaroita, valitettavasti intimiteettisuojapykälät pakottavat meidät piilottamaan kaverin tuntemattomaksi. Annas mulle turvavyöt kiinni. Se oli hyvä. Mitä menikö joku paikka rikki alustasta? Mä en tiedä, mä en taju, että mikä mä olin niin jurrissa, kato. Ajoit sä? Joo. Voi saatan, eikö se aika riski ajaa? Mikä? Kännissä. Elämässä on niin paljon riskejä. Hassumminkin olisi voinut käydä. Niin olisi. Meinaat jättää sen tohon nyt
Ei, mä hoidan pois, mutta vielä ensin irtaimme pois, ettei kukaan varastanut. Joo, joo, just noin. Äläkä mua kuvaa. Ei, paa tätä autoa. Eihän mä kuvaa. Mä pääsen kamera paskaksessa kuvat mua. Joo, eihän mä kuvaa. Tällä kaverilla oli onnea. Ulosajossa ei tapahtunut henkilövahinkoja, sivulliset säästyivät tällä kertaa. Mutta kuinka käy ensi kerralla? Ja sitten siirrymme arkirutiiniin. Poliisin tarkkailupisteessä ollaan jo valmiina. Puhalutukset ovat jokapäiväistä rutiinia. Kuinka usein olet joutunut ratsiaan? Vaihtelee aika hyvin. Joskus pari kolme kertaa päivässä, joskus voi mennä kuukausia väliin, ettei tarvii. Huolestuttaako yhtään nyt, kun katsotaan autoa ja miestä? Ei, kyllä, kun ei ole syytä. Hyvä. Miltä näyttää? Puhtaaltahan tää näyttää. Ylikonstaapeli Esko Sirola, olet moottoripyörällä liikkeellä. Onko se oikea liikenneväline tällaiseen liikennetarkkailuun? No, täytyy myöntää, että sillä pystyy tekemään suurin piirtein kaikki samat valvontatoimenpiteet kuin autollakin pois luettuna. Tietysti jos joudumme jonkun pidättämään, niin tämä kuljetus tuottaa ongelmia, mutta vastaavasti on taas erittäin paljon sellaisia tehtäviä, missä autolla ei pärjää, mutta moottoripyörällä erittäin hyvin. Otetaan esimerkiksi, jos joku mopo lähtee metsään karkuun, niin kuin joskus tapahtuu, niin autolla loppuu tie silloin, kun puut ovat liian lähekkäin, mutta moottoripyörällä vielä kannattaa yrittää. Kuinka suuren osan vuodesta te liikutte moottoripyörällä? No, suurin piirtein 5 kuukautta, eli tuosta toukokuun alkupuolesta syys-lokakuun vaihteeseen, hiukan ilmoistakin riippuen. Ja siinä on sitten vuosiloma tietysti välillä, että se hiukan lyhentää tätä ajokautta. Entäs talvikausi, meneekö se lomaillessa? No, talvikauden teemme aivan samoja hommia autolla kuin kesällä moottoripyörällä, eli muodostamme autopartion. Yleensä 2 pyörimiestä sijoittautuu samaan autoon ja viettävät sitten talven partioon sille. Olet kauan ollut poliisina. Tuntuuko siltä, että kuri on mennyt väärään suuntaan vai ollaanko oikealla jäljellä? No, kyllä minä olen sitä mieltä henkilökohtaisesti, että viime parina kolmena vuonna niin on yleinen höltyminen tapahtunut, johtuen ilmeisesti siitä, että liikennemäärät ovat kovasti kasvaneet ja valvonta ei ole lisääntynyt samassa suhteessa. Kyllähän nuo kansalaiset, jotka tuolla jatkuvasti liikkuvat, tietävät, että milloin valvotaan ja missä valvotaan suurin piirtein. Ja nyt alkaa juuri sopivasti sataa. Onko se poliisimiehelle vapaa-päivä loppupäiväksi vai ajetaanko sateessa? No, täytyy myöntää, että emme ole sokerista, että emme sulaa pieneen vesisateeseen. Tietysti on mukavampi ajaa auringonpaistaessa, mutta täytyy ottaa huomioon, että Suomen kesä on tällainen ja hyvin usein kyllä kesän mittaan niin kastutaan jopa melko perusteellisesti. Sade jatkuu, mutta niin jatkuu poliisin työpäiväkin. Moottoritien vauhti ja tietyön rajoitukset työllistävät, mutta vaikka paljon on puhuttu huononevasta liikenneturvallisuudesta, meille tämä päivä ei sitä todistanut. Valtaosa kuljettajista ajoi kiitettävän rauhallisesti ja sääntöjä noudattaen. Monen mielestä nykyiset nopeusrajoitukset yhä paranevan autokannan myötä ovat jääneet jälkeen, liian alhaisiksi, mutta sille ei poliisi työssään mitään voi. Lait ja rajoitukset säädetään muualla. Poliisi tekee työtään, valvoo voimassa olevien pykälien noudattamista. Liikenneturvallista syksyä ja malttia liikenteessä. Vauhdin maailman päätoimittaja Peter Jeitel johdattelee meidät nyt Mazda RX-7 turbon tyyppeihin. Mazda on onnistunut varsin hyvin tämän uuden RX-7 muotoilussa. Linjakkaan näköinen vaunu. Eikä ominaisuudet ole jäänyt ainoastaan muotoiluun, vaan tämän 200 hevosvoiman turvin autolle luvataan 240 kilometriä tunnissa huippunopeutta. Ja mittasimme kiihtyvyyden 0-100 6,8 sekuntia, joka on tämmöiselle kaksivetoiselle katuautolle erittäin hyvä arvo. Mazda on ainoa autonvalmistaja, joka käyttää vankkel-kiertomäntämoottoreita. Tässä RX-7 on 2-kammioinen turboahdettu vankkel, joka tämmöisen tavallisen moottorin termeissä kuulostaa aika hassulta, nimittäin se on 1300 kuutioinen ainoastaan,
ja turbolla varustettuna silti kehittää 200 hevosvoimaa. Moottori on hyvin pieni paketti täällä keskellä. Melkein tekisi mieli sanoa sekamelskaa, sillä täällä on todella paljon sen näköistä tavaraa, jota ei maallikko normaaliin automoottoriin osaa yhdistää. Se on, moottori on sijoitettu varsin taakse etuakselin takapuolelle ja se on muutenkin aika kevyt. Eli se parantaa tämmöisen urheiluauton ajo-ominaisuuksia painojakautuman kautta. Hihnaakin on moottoritilassa niin, että riittää ensi hätään. Huoltokohteiden sijainti on päällisin puolin aika hankalan näköinen, mutta sillä ei liene merkitystä siksi, että tuskin kukaan näiden auton omistajista itse esimerkiksi sytytystulppia tai muuta vastaavaa vaihtaa. Ajoasento on varsin matala ja urheilullinen. Hallintalaitteet on hyvin paikallaan. Mittaristo on monipuolinen, semmoinen kuin tällaisessa autossa pitää ollakin, ja selkeä. Ohjauspyörässä on muodon vuoksi korkeuden säätö. Sitä ei kuitenkaan eurooppalainen varmastikaan voi pitää muualla kuin pysty ylimmässä asennossa. Näiden valo- ynnä muiden nappuloiden kohdalla tuntuu, että japanilaiset on hiukan keksineet vanhoja asioita. Niitä ei voi mitenkään pitää erityisen moderneina eikä edes käyttönäppärinä. Oikeita urheiluautoa ei ole suoranaisesti limusiiniksi tehty. Tilat on vähän sen mukaiset, mutta kyllä 3-5-vuotiaat viihtyy täällä erinomaisesti. Jaha. Automaatio pelaa. Urheiluauton erottaa ainakin tavaratilasta siinä mielessä, että se on melko symbolinen ja jo vanhaan englantilaiseen tapaan vedoten, niin näissä umpitavaratiloissakin on vielä nämä matkalaukun kiinnityshihnat. Takapenki kääntämällä saadaan sitten vähän lisää tilaa. Ihmisiähän tämmöisen oikean urheiluauton takapenkille ei käytännössä mahdukaan. Tästä autosta ei mitään varsinaista volyymimallia tule. Näitä on toistaiseksi tuotu Suomeen 2 kappaletta. Mutta onhan se ilahduttavaa, että Suomenkin katukuvaan saadaan piristystä näiden eksoottisten urheiluvaunujen kautta. Matti Nykänen on henkilö, josta monella on varmasti vahvat mielipiteet. Autokanavaan Matti soveltuu hyvin tutustuttuaan ralliautolun salaisuuksiin Hannu Mikkolan opastuksella. Keskisuomalainen metsä raikaa, kun Mazda-talli tekee testejään Jyväskylän suurajoja varten. Mukana on yllätysvieras, mäenlaskun moninkertainen maailmanmestari ja olympiavoittaja Matti Nykänen istuu Hannu Mikkolan ohjaamassa testiautossa. Se on elämys pojalle. No niin, ensimmäinen pätkä tulee takana. Kun koneetkin on sammutettu, niin kuulemme vähän toisiamme. Miltä se tuntuu? Mahtavalta. Ja vauhtia oli riittävästi. Joo, tää on mulla. Kyllä. Ja tästä se todella alkoi. Hannu Mikkolan opastuksella valmistauduttiin Mänttäralliin, jossa tarvittiin hiukan kokeneen kuljettajan oppia paperisodan hoitamisessa. Aika on tuossa 11,
56, eikö totta? Ilman sekuntia 20 lisää. Se menee seuraavan puolelle, että se on 16, 12, 16. Meillä on ihanne saapumisaika. He merkitsee 12, 16. Tuohon erotus on normaalisti 3 minuuttia myöhemmin. Mänttärauli keräsi uskomattoman määrän lehtimiehiä paikalle. Olihan mäenlaskun maailmanmestari kertomassa, mitä ralliautoa luona. Se oli tosi upea kokemus ja tykkään siitä. Ja tietenkin se oli varmaa se homma, koska mä tiesin, että Hannu on varmaa ihan ja muuta. Et mulla ei niinku mitään pelättävää sikäli ollut siinä, mutta vauhti on tosi hurjaa. Ja näin siirrytään lehdistötilaisuudesta kohti hotellia, jossa vielä suoritetaan viimeiset tarkistukset. Onhan kyseessä mäenlaskijalle ensimmäinen rallikilpailu elämässä. Liekö viimeinen, se jää nähtäväksi. Mutta miltä tuntuu ennen lähtöä? Jännittääkö? Samanlainen juttu, niin kuin tuossa yleensäkin lähdetään kisailemaan. Semmoinen mahtava tunne. Ja Mäntän torilla oli katsojia vaikka kuinka paljon. Jokainen halusi nähdä kahden maailmanmestarin sijoittumisen samaan autoon. Olihan kyseessä Matille ensimmäinen rallikokemus kautta aikojen, ja Hannu Mikkola puolestaan kaikkien aikojen tunnetuimpana kuljettajana tiedetään niin Suomessa kuin ulkomailla. Hannu Mikkola, Matti Nykänen, kaksi maailmanmestaria valmiina kansalliseen kilpailuun Mänttä-ralliin. Monen mielestä tämä oli pelkkä mainoskikka, mutta tosiasiassa Matti halusi tutustua uuteen lajiin. Kun Matti lopettaa mäenlaskun 1992 olympialaisten jälkeen, on hän ilmoittanut siirtyvänsä ralliautoilun pariin. Siinä sisältöä elämälle, miehelle, joka on rämäpäinen ja tunnetaan tempauksistaan. Mutta ralliautoilu on totista totta ja katsojat kiirehtävät pikataipaleelle. Osa maksaa lippunsa, osa ei. 20 on kallis paukku nähdä kahden maailmanmestarin meno, mutta ojien kauttakin selvitään pikataipaleiden varsille. Muitakin rallin maailmanmestareita kiirehtii paikalle. Tallipäällikkö Salonen tässä, hyvää päivää kaikille. Mä en ole varmaan eläessäni sen jälkeen, kun mä oon itse rupenut ajaa, niin seurannut yhtään kilpailua. Ja nyt tää oli sen verran mielenkiintoinen juttu. Ja tosiaan haluan nähdä, miten tuo auto menee, niin kuin Jyväskylän silmällä pitäenkin. Niin tää on erittäin kiva täällä seuraa päivää. Ensimmäisen pikataipaleen maalissa on tunnelmaa ja makkarat tekevät kauppansa. Tytöt tietenkin haluavat nähdä Matti Nykäsen, suosikin, jonka paikallaolosta ei ole vielä varmuutta. Tunnetaanhan mies katoamistempuistaan. Miten meni ensimmäinen pätkä? No mun mielestä alku ajettiin vähän varmasti, mutta kyllä tuo loppu rupesi tulemaan ihan... Oli jännää. Kyllä tää on kiva. Kiva. Onko aikataulu kovin tiukka? Ei oo tiukka. Selvä. Sä oot laskenut ajat ihan niin kuin pitää. Ihan niin kuin pitää. No niin. Ja Matti Nykänen osasi luotsata Hannu Mikkolan maaliin saakka kunnialla. Ja mikä parasta, Hannu Mikkola ajoi sellaista vauhtia, että jokaiselle pikataipaleelle tuli pohja-aika. Näin Matti todella pääsi rallin makuun, sellaiseen makuun, joka voittajalle kuuluukin. Ja viimeisen pikataipaleen maalissa oli aika huokaista helpotuksesta. Mazda oli toiminut suunnilleen hyvin ja voitto tuli runsaan minuutin erolla muihin kilpailijoihin. Ja olihan mukana todella myös muita huippukuljettajia, ettei kyseessä ollut mikään leikkimielinen testi, vaan todellinen ralliautoilutapahtuma. No niin, kisa on ohi. Onko no. Pärjätty hyvin? No toivotaan ainakin. Mitään ongelmia? Tuolla toiseksi viimeisellä meni bensapumppu, mutta siinä ei hävitty kuin joku sekunti, kun mä löysin vielä ja panin toisen päälle. Antoiko tämä jotain viitteitä tulevasta Jyväskylän suurajosta? No kyllä se sen viitteen antoi, että jousituksesta mä oon oikein tyytyväinen. Riittääkö auton suorituskyky? Jaa, se saadaan nähdä sitten. Mä oon vähän skeptinen, ei me saada niin paljon tehoa tästä kuin pitäisi saada. Ja sitten onkin kartanlukijan vuoro tehdä yhteenvetotapahtumista. Tää on kovaa urheilua, sanotaan. Tää vaatii kovaa fyysisen kunnon ensinnäkin, että pystyy
ajamaan sitä vauhtia loppuun, mitä me Hannun kanssa mentiin äsken. Tietenkin on harrastelijasarjat on erikseen, mutta tällä tasolla niin kyllä pitää niinku vyyssi niinku olla kova. Tää on urheilu, tosi kova. Kyllä jokaisen tavallisen epäilijän kannattaisi lähteä tällaisen huippukuljettajan kyytiin, niin kyllä ne käsitykset muuttuu aivan, niin nekin mulla, että enää ei tarvii lähteä varmaankaan leikkimään tonne. Ja sinä harrastat mäkihyppyä vielä kuinka pitkälle? Vielä 3 vuotta, jos ei tää nyt lopullisesti vedä sydäntä mukaan. Onko se pelko olemassa? Ainahan se pelko on olemassa, varsinkin tällaiseen vauhtilajiin nyt on päässyt sisälle. Kumpi vaatii enemmän rohkeutta mielestä, se autourheilu vai mäenlasku? Voiko niitä verrata edes toisiinsa? Kyllä. Sellainen henkinen rohkeuskantti, niin kummassakin vaaditaan sitä. Mä vaan sanon, että jokainen ajaa autoa, mutta kuka tahansa ei hyppää lentomäestä. No minua ei ainakaan saisi mistään hinnasta hyppäämään lentomäestä. Saati sitten minkään muunkaanlaisesta hyppyristä. Mutta seuraavan 4-minuuttisen aikana teillä on mahdollisuus istahtaa kalleimman Suomessa myytävän auton istuimelle. Joidenkin mielestä on sopimatonta puhua autosta, pikemminkin taideteoksesta. Mutta tässä se sitten on oikea unelma. Tervetuloa mukaan, hyvät Autokanavan katsojat. Maailman kalleimpaan henkilöautoon ainakin näin suomalaisittain ajateltuna. 1 350 000 tästä kyydistä. Ei se ole paljon, kun vertaa sitä luksusta, mitä on tarjolla. Rolls-Royce ei ole pelkkä kulkuneuvo. Se on tekninen taideteos, jonka tekemiseen on käytetty valtava määrä ihmistyövoimaa. Kaikki sen pienimmätkin yksityiskohdat on tehty käsin. Muun muassa sisustukseen on käytetty 20 naudan pää ja vuodat. Ja me käsitämme sen eräänlaisena investointina tekniseen taideteokseen. Joku toinen haluaa nauttia taiteesta roikkumassa seinällään. Joku toinen haluaa taas nauttia autostaan ja käyttää sitä päivittäin. Onko se hintansa väärtti? Ehdottomasti. Yksi osoitus siitä, että Rolls-Royce'n investointi on se, että 75% vuodesta 1904 lähtien autoista on, valmistetuista autoista on edelleen käytössä. Montako 80-luvun mallia on rekisteröity Suomessa? Tiettävästi 2. Onko näkyvissä kiinnostuksen lisääntymistä? Ehdottomasti. Me toimme omaan käyttöömme auton tuossa vuosi sitten, 88 alussa, ja se on herättänyt melko lailla kiinnostusta, ja tällä hetkellä käymme neuvotteluja vakavasti usean asiakkaan kanssa. Millaiset ovat tällaisen erikoisauton toimitusajat? Tällä hetkellä asiakas saa varautua noin 6 kuukauden toimitusaikaan. Eikö siinä ole riski, että asiakas malttamattomana menee ja ostaa Mersun? Hyvä, kannattaa aina odottaa. Kaikki Rolls-Royce tehdään asiakkaan toivomusten mukaan alusta pitää. Millainen on tuollaisen Rolls-Roycen suorituskyky? Se on riittävä. Entä tehtaan ilmoittama teho? Sekin riittää. Kun auto maksaa 1 350 000, ei polttoaineen kulutuksella ole merkitystä, ei edes sen hinnalla. Tavaratilan koko on niin ikään riittävä, sinne mahtuu hyvin nippu luottokortteja. Näitä onkin hyvä pitää riittävästi mukana. Ja tästä se lähtee. Hämmästyttävän kevyt ohjaus ja pehmeästi toimiva automaattinen vaihdelaatikko kertovat laadusta ja ylellisyydestä. Koeajamamme malli on Rolls-Royce-sarjan halvin.
Se on Silver Spirit, jossa on 6,7-litrainen V8-moottori. Miten tällaisen auton huolto, toimiiko se Suomessa? Pystytäänkö tuollainen erikoisauto huoltamaan? Meillä on Rolls-Roycen kouluttama henkilökunta tätä varten ja yksi osoitus sen ammattitaidosta on se, että jopa Ruotsista ja luonnollisesti myös itärajan takaa Neuvostoliitosta siellä olevien diplomaattien käytössä olevat autot käyvät meillä huollossa. Onko Rolls-Royce vika-altis auto? Rolls-Royce on ihmisten tekemä yhtä lailla kuin muutkin autot. Siinä kuitenkin vikojen määrä ja niiden esiintyminen on pystytty lähes täysin eliminoimaan. Tehdas ei halua kertoa moottorin tehoista ja muutenkin auton yllä leijuu mystisyyden viitta. Omistajan ei ole syytä tietää, mitä konehuoneessa on. Edes auton suorituskyvyllä ei ole merkitystä. Sehän on riittävä, näin Rolls-Royce-tehdas ilmoittaa. Näin unelma lipuu kaupungilla. Yli 36 000 markan turkki tytön yllä tuntuu halvalta tähän ympäristöön. Tuskin ilman sitä olisi Rolls-Roycen edes kehdannut istahtaa. Mutta kaikki loppuu aikanaan. Ylellisyys katoaa ja arki tulee eteen. Harvoin minkään auton luovuttaminen takaisin maahantuojalle tuntuu näin vaikealta. Pitäisiköhän panna oma asunto myyntiin ja hankkia pankista lainaa? Oma Rolls-Royce, se olisi sentään jotain. Mazda 323. Erilaisuuden ylistys. Kolme erilaista autoa. Tämän jälkeen tutustumme henkilöön, joka kuuluu alkuperäiseen Flying Finns-ryhmään. Ralliautoilun maailmanmestari Hannu Mikkola on voittanut urallaan kaiken mahdollisen. Timo Pulkkinen kävi jututtamassa Hannua heti suurajojen jälkeen ja aiheena auto-ohjelun lisäksi liikennekysymykset. Mestarilla on painavaa sanottavaa. Vuosien varrella joutunut työssäsi liikkumaan monissa eri maissa. Miten täällä Suomessa vastaavatko liikennejärjestelyt sinun toiveitasi? No kyllä minun täytyy sanoa, että ne ei vastaa kyllä alkuunkaan. Tässä nyt kun jonkun päivän täällä Helsingissä on ollut, niin täytyy oikein ääneen ihmetellä, että tämmöisellä liikennejärjestelyllä ei ole saatu enempää ruuhkia aikaiseksi. Tuntuu, että koko kehitys ei kulje mihinkään muuhun suuntaan kuin yksityisautoilijoiden autoilun hankalaksi tekemiseen. Mä oon aina sanonut, että on kaksi tapaa saada ihmiset yleisiin kulkuneuvoihin. Ja joko tehdä yleiset kulkuneuvot niin mielekkääksi, että ihmiset menee sinne vapaaehtoisesti ja tykkää, että autolla ei kannata ajaa yksityisautolla. Tai sitten pannaan yksityisautoilija niin tiukalle, että on pakko mennä bussiin. Ja kyllä tämä jälkimmäinen niin on ollut tapetilla näköjään koko ajan. Ja tietenkin se on kaikista helpointa, niin rakentaa tuonne porsaita ja vetää aina joka vuosi yksi kaista pois. Niin, erilaisia rajoituksia tuolta liikenteestä löytyy vaikka kuinka paljon. Onko ne oikein mitoitettuja? Joo, tietenkään niin ei aina haluaisi kritisoida, mutta kyllä tässäkin, niin mun mielestä tässä piilee oikein iso vaara tämmöisten nopeusrajoitusten. Millälainen tänne nopeusrajoituksia tänne on laitettu. Ihmiset hyvin usein, niin
todella tykkäävät, ne ei ole mistään kotoisia. Ne on aivan paikoissa, joissa todella on turvallista ajaa hyvin paljon nopeammin, niin kysytään aivan alhaisia nopeuksia. Tässä on se vaara, että sitten kun näissä paikoissa niin ihminen tykkää, että ei ole mistään kotoisia, että ajetaan vähän ylinopeutta, niin ajaa myöskin ylinopeutta sellaisessa paikassa, missä se on se nopeusrajoitus todella paikallaan. Ja luulen, että tässä niin kuin on suurin syy siinä, että näitä onnettomuuksia sattuu, että ihmiset todella niin antaa piut paut koko nopeusrajoitukselle. Ja minusta tuntuu, että tänä vuonna mä oon nähnyt paljon enemmän semmoisia todella kovaa ajavia, joita ennen ei näkynyt. Ja jos vähän ajatellaan asiaa laajemmin, niin ihminen kun tottuu rikkoon jonkinnäköisiä lakeja niin kuin näitä, niin se sitten levii myöskin ja sen lain kunnioitus kärsii hyvin paljon. Ja kyllä minun mielestäni niin kuitenkin niin kuin nopeusrajoitukset ja muutkin lait niin pitäisi jollain lailla myötäillä sitä yleistä käsitystä, miten, mikä on turvallista ja mitä vauhtia voi ajaa. Mitkä ovat sitten sinun mielestäsi ne lääkkeet, millä onnettomuuksia saataisiin vähennettyä? No ei ainakaan nastojen poistamisella, mä voin sanoa heti, että annetaan nyt tästä terveisiä vielä TVH:llekin, että keskittyisi nekin johtajat niin enemmän siihen, että saisi sen 6-80 miljoonaa enemmän budjettiin ja korjaisi niitä teitä, kun mulla olisi nastarenkaita. Kyllä mä voin 30 vuoden kokemusta sanoa, että määrätyllä kelillä, niin varsinkin mustan jään aikaa, joka on vaarallisinta mitä voi olla, niin siihen ei pysty mikään muu kuin rauta. Ja se on aivan turha luulla, että jollain kitkarenkaalla se saataisiin aikaiseksi. Ja toinen, minkä voisi kyllä keskittyä, ajatellaan jotain tietä Helsingin Turun välillä, niin se on niin huonossa kunnossa ja niin kapea, että keskityttäisiin nyt välillä, niin tekee nämä päätiet kuntoon turvalliseksi. Se on mun mielestä niin kuin A ja O. Sitten kun mäkin harjoittelen tuon Jyväskylän suurajoa ja näen paljonkin Suomen laitamia, niin siellä sitten on paremmat tiet kuin joku Helsinki-Turku välillä, niin ei sekään aivan oikein ole. Olet näiden vuosien aikana tietysti vieraillut lähes jokaisessa maailman maassa suunnilleen ja asut myöskin suurimman osan vuodesta Amerikassa. Onko tuolta jostain Euroopasta tai Amerikasta löydettävissä sellainen valtio, jossa liikennejärjestelyt olisivat esimerkiksi huomattavasti paremmin kohdallaan kuin Suomessa? No, kyllä sieltä täytyisi varmaan jostain löytää Amerikan ja Suomen välimailta, mä luulisin. Mutta Amerikan yhteiskunta on rakennettu jo alun perin niin, että siihen kuuluu osana yksityisautoilu. Ajatus on ollut siellä jo silloin, kun on teitä ja parkkipaikkoja suunniteltu. Ja kyllä täytyy sanoa, että siellä paljon jouhemmin liikenne sujuu ja järkevämmin, mitä se täällä tekee. Sitten jos palataan takaisin ralliin. Viimeinen maailmanmestaruus voittosi on Safari-rallista parin vuoden takaa. Jääkö se viimeiseksi? Toivotaan ettei. Kyllä tässä aika lähellä oli viime vuoden lopulla eräässä ja voitto ei ollut enää kuin muutaman pikatapeleen päässä. Jos tässä nyt ensi vuonna saa vähän enemmän yrittää ja saadaan taas vauhtia tähän meidänkin Mazdaan, että saadaan tuo 16-tainen kone vaihdettu isommaksi, niin miksei sitä vielä hyvällä tuurilla voisi jotain voittaakin, mutta eihän se mikään enää pakko ole. Tuliko Safarin voitto silloin helpolla? Ei, kyllä mä tein paljon siihen töitä. Mä ensiksi olin vastuussani auton kehittämisestä kokonaan ja mä jouduin siellä paljonkin viettää aikaa. Niin. Mutta kyllä siitä tuli hienosti sitä loppua. En herra, että se 30 kilsaa sinne mäen päälle asti, niin mä, siis kuinka renkaat voi kestää? En tiedä. Millä tavalla sä tuut tämmösiä tietä? Sillä ei koita tasakaasua tulla varmaan. Silloin kun mä aloitin 60-luvulla, niin rallin yksi tarkoitus oli myöskin väsyttää kuljettaja. Ja muistan joitain kilpailuja, jotka todella oli pahoja. Kreikan ralli varsinkin, niin saatiin muutama yö ja 3 päivää pysähtymättä ja kaikki oli aivan
kuoleman kielessä, kun maaliin pääsi, mutta luojan kiitos siitä ajatuksesta on nyt luovuttu ja tauot on pitkiä ja pystytään ajaa niin kuin täydessä vireessä. Et siinä mielessä on muuttunut, tietenkin on muuttunut, mitä satsataan tähän hommaan. Millä tavalla sitten perhe suhtautuu tähän sinun työhösi? Se on varmasti ollut pakko elää jo mukaan tähän ruljanssiin näiden vuosien aikana. On joo, ja vaimon tapasin silloin, kun ajoi jo, että hän on niin kuin tottunut tähän hommaan alusta alkaen. Ja täytyy sanoa, että yksi niin kuin mun vahvimpi puoli on se, että ollut se, että mä en ole koskaan sanonut mitään paineet kotoa. Että mä oon sanonut tehdä mitä mä haluan, ja ammatti on hyväksytty ammattina. Ja annetaan tehdä se, niin siihen ei ole puututtu kodin puolelta ollenkaan. No meidän avioliittohan on vasta 10 vuotta vanha, että on suht tuore tapaus, että se oli helppoa sikäli, kun tiesin mihin ryhdyn ja pakkohan siihen on tietysti tyytyä. Tuohon palkintoon liittyy varmasti paljon muistoja. Joo, tämä oli Lontoon-Meksikokilpailu vuonna 1970 ja silloin ajettiin 5 viikkoa. Siihen kerkesi kyllä tapahtua mitä vaan. 26 valtion lävitse ensiksi Euroopassa ja sitten täällä kierrettiin täällä Etelä-Amerikassa, oikeastaan koko Etelä-Amerikka ja läpi vielä tuon Keski-Amerikan. Se oli pitkä matka. Niin se muistaa vielä näidenkin vuosien jälkeen ne kovat kokemukset sieltä. Kyllä sieltä paljon semmoisia muistoja, jotka ei koskaan niin kuin lähde pois. Kuinka rankka kilpailu se oli? Se oli todella rankkaa. Mä muistan hyvinkin, kun tultiin tuonne Potosiin Boliviaan ja me oltiin jaettu parikin semmoista pikataivalta, jotka oli suunnilleen semmoisia 1000 kilometrin pikataipaleita ja 400 metrissä koko ajan ja happivajaus oli aika kova ja se viimeisen pikataipaleen viimeinen 100 kilometriä, niin sitä tuskin pysyi enää hereillä, se oli todella kova. Siellä olisi tämän päivän ralliautoilijatkin kovilla. Kyllä, siellä todella tarvitsi kuntoa ja myöskin hyvän auton. Oliko sellaisessa kilpailussa sitten mitään järkeä? Kyllä siinä järkeä, jos näin jälkeenpäin ajattelee, niin kivoja muistoja sieltä on paljon ja se rallin peerä, mitä me saatiin aikaiseksi silloin, ei ainoastaan Euroopassa, mutta koko Etelä-Amerikassa ja Keski-Amerikassa, niin se oli valtava. Mä muistelen, että Fordi, silloin ne työantaja, niin keräsi kaikki mahdolliset kirjoitukset ja he pääsi jonnekin yli 100 000 lehtileikkeen. Onko tuo maapallo sinun arvokkain palkintosi? Kyllä, tässä varmaan eniten muistoja. Näin olemmekin valmiit hyppäämään kyytiin, kun tekniikan maailman pääkoeajaja Jarmo Sukava käynnistää Subaru Legacyn koeajoa varten. Jos tarkastellaan nelivetosten autojen historiaa, niin nehän alkaa jo 1900-luvun alusta, mutta varsinaisena sarjatuotantovalmisteisten nelivetosten autojen edelläkävijänä pidetään Subarua, japanilaista Subarua, joka toi markkinoille ensimmäisen nelivetoisensa 1972. Sitä ennen tosin oli nelivetoisia autoja kaupan, mutta ne oli tämmöisiä erikoisia urheiluautoja. Nyt viimeisin nelivetoinen Subaru on mallimerkinnältään Legacy. Ja tämä sana legacy tulee englannin kielestä ja merkitsee perintöä, tämmöistä hyvää perintöä. Itse Subaru-sana puolestaan on tämmöinen tähtikuvio, jossa normaali tai paljalla ihmissilmällä näkee tuommoisen 9 tähteä, mutta Subaru-merkkiin niitä on otettu 6 suurinta. Suomessa tämä tähtikuvio tunnetaan Seulaset nimellä. Tämä Subaru Legacy on Subarun omassa mallistossaan tärkeä tekijä, koska se edustaa nyt uutta, suurempaa kokoluokkaa. Siitä voidaan noin pyöreästi sanoa, että se kuuluu tällaisen 4,5 metristen luokkaan ja siinä on kilpailijoita
helposti luoteltavissa 10-15 autoa. Eli kovin helpolla Subaru ei tule pääsemään. Subarun etujahan on tämä mainittu neliveto, lukkiutumattomat jarrut ja 16-venttiilinen moottori. Tämä moniventtiilisyyshän on tänä päivänä semmoinen päivän sana. Nelipyörävedolla saavutetaan tiettyjä etuja niin maantieajossa, tavallisissa maantieajossa kuin erikoisolosuhteissa soralla ja lumella. Näitähän ovat, tai merkittävintä tässä on tämän ajokäytöksen rauhoittuminen ja suuntavakavuus ja uraherkkyys. Ne ovat tavallisesti nelivetoisessa autossa hyviä. Subarun kohdalla kuitenkin on tämä suuntavakavuus ei yllä ihan parhaaseen mahdolliseen arvosanaan. Ohjauksen keskittämisessä on pientä epätarkkuutta ja pitkillä suorilla autoa joutuu ikään kuin ohjailemaan kaiken aikaa kevyellä liikkeellä. Tämä alustarakenne on varsin tavanomainen. Siinä on edessä ja takana joustintuet ja kierrejouset, eli kaikki neljä pyörää on erillisjoustettu ja lopputuloksena on varsin mukava, pehmeä ja tommonen toimivan tuntunen jousitus, mutta kuormattuna niin takajousituksen toiminnassa on tiettyä velttoutta, joka vaikuttaa myöskin tähän auton muuhun käyttäytymiseen. Soratiellä korostuu ne ajo-ominaisuudet niin, että niistä on helppo lyhyelläkin pätkällä tehdä jo jonkinlaisia merkintöjä. Subarun kohdalla täältä löytyy mainintoja lievästä yliohjautuvuudesta, eli takapyörät loittanevat ensiksi tästä halutusta ajolinjasta. Jarrut ovat lukkiutumattomat, se on tämmöinen ABS-systeemi, ja siinähän on se etu, että vaikka hidastuvuus on huippuluokkaa, niin auto on kaiken aikaa ohjeltavissa. Subaru on eräs harvoista bokserimoottorin valmistajista ja käyttäjistä, ja tässä Legacyssa on nyt aivan uusi 2,2-litrainen 136 hevosvoimainen eli 100 kilowattia tuottava bokseri. Tässä nyt on polttoaineen suihkutus. Jokaiselle sylinterille on oma imusarjansa ja suihkusuuttimensa. Huoltokohteet ovat hyvin esillä tämän moottorin rakenteen ansiosta. Laturi on tuossa keskellä päällä. Hihnakiristys onnistuu kätevästi ja samoin sytytystulpat, jos niitä nyt tänä päivänä joku vielä itse katselee. Huolimatta siitä, että neliveto vaatii myös osansa, eli täällä on akselistorakenteet, täällä on polttoainesäiliö ja vararengas tavaratilan alla, niin tämä tila on kuitenkin varsin kookas ja selkeä muotoinen. Subaru on paneutunut tähän äänieristykseen huolella, ja niinpä täällä tavaratilan pohjallakin on tämmöinen erinomaisen paksu ja raskas matto, joka kyllä pitää äänet loitolla. Varapyörä on harvinaista kyllä, niin nykyaikana vielä täyskokoinen. Ja täälläkin näkyy näitä äänieristysmateriaaleja, mitkä ei enää tällä kohden ole niinkään tavanomaisia. Pyörän tai nosturin veivi on piilotettu tänne kovalevyn alle ja itse nosturilla on oma tilansa täällä tavaratilan sivussa. Asiallinen paikka. Niille, joilla on tapana unohtaa polttoainesäiliön korkki huoltoasemelle. Subaru tarjoaa apuaan tämmöisen kätevän muovikilluttimen muodossa. Korkkia ei voi unohtaa auton katolla eikä muuallekaan. Se seuraa aina mukana. Subaru Legacy-mallisto on jo heti kärkeen varsin laaja. Se alkaa etuvetoisesta 1,8-litraisella moottorilla varustetusta autosta ja sen hinta on 97 900. Tämä koeajettu malli on nelivetoinen ja sen hinta on 164 200 markkaa. Thank you.
miksi tyytyisit vähempään, mitä olet ansainnut? Vaativalle Falcon. Ja nyt lasketaan markkoja, ja laskemista niissä piisaa. Päätoimittajamme Erkki Vanhanen kävi tutustumassa miljoonabisnekseen. Arvatkaapa muuten, kenen rahoja liikutellaan ja missä. Suurkaupungeissa pysäköinti on ongelma. Tilat ovat rajalliset ja väärin pysäköinti joskus pakon sanelema. Kurkistamme, millaisesta bisneksestä on kyse. Helsingissä on pysäköintimittareita ja pysäköintialueita varmasti enemmän kuin missään muualla Suomessa. Kuinka monta maksullista paikkaa Helsingissä on? Yksittäiset mittaripaikat laskettuna yhteen lippuautomaattipaikkojen kanssa, niitä on noin 5000. Ja tuossa meillä on mittaririvistö tarjolla, josta valtaosa on jo vanhettunutta. Tämä uusin malli on saanut paljon moitteita siitä, että rahan työntäminen sinne sisään on varsin vaikeaa. Niin, tämä on poistuva malli ja tämäkin. Tämähän ei ole uusin malli, mutta se on melko uusi, huomattavasti uudempi kuin nämä muut. Siinä rahan reiässä on estolevyt, kuten kaikissa, mutta tässä on periaate, että ne liikkuu ylä-alasuuntaan, jolloin tarvitaan pikkusen enempi voimaa, jotta se raha saadaan tuosta kielekkeiden välistä sisään. Voi olla, että se on niin tiukka, että se raha ei mene ollenkaan, mutta useimmissa se pientä pyöritystä kokeillen, niin se kyllä onnistuu. Jos mittari on rikki, saako paikkaan pysäköidä? Tarkkaan ottaa, jos laista katsotaan, niin ellei maksa, ei voi pysäköidä. Mutta Helsingissä on tapana, jos mittari on viallinen, niin sitä ei voida autoilijan syyksi panna. Ja autoilija ilmoittaa meille, me tilaamme sinne asentajan, asentaja korjaa sen ja maksukehotusta ei anneta. Mutta autoilija taas sitten on velvollinen toimimaan kuten ehjällä mittarilla, eli sen ajan kuluttua, joka siihen mittariin voidaan maksaa, niin hän menee katsomaan, jos se on korjattu, niin hän sitten jatkaa normaaliin tapaan. Onko yhtiö, joka kannattaa itse itseensä, tuottaako tämä teille vai onko tämä kaupungille tappiollista? No, rahahan on se, jolla sitä aina mitataan, sitä kannattavuutta. Se pitäisi tietysti mitata jollakin muulla mittarilla, eli minkälainen tulos on syntynyt kadulla, onko siellä pysäköintipaikkoja näkyvissä ja onko jakeluliikenne tyytyväinen. Jos nyt kuitenkin sitä rahaa halutaan käyttää, niin oletettavasti se kaikissa kaupungeissa on tuottoisa. Meillä budjettiin maksukehotusten lisäksi tulee myöskin pysäköintimittareista saatavat tulot, ja meidän toimistomme koko vuosibudjetti on vähän päälle 43 miljoonaa. Kaikki menot 13, eli jos nyt siitä vähennyslasku tehdään, noin 30 miljoonaa jää siis pysäköintivirhemaksuista ja mittareista puhdasta. Kumpi on tuottoisampi, mittareiden tuotto vai pysäköintivirhemaksut? Mittarit tuottaa huomattavasti enemmän. Viime vuonna, eli 88 mittareista tuli 25 miljoonaa, pysäköintivirhemaksuista 7-18 miljoonaa. Onko valvonta-apulaisten innokkuus joskus selitettävissä sillä, että heidän on pakko tehdä määrätty määrä ilmoituksia päivää kohden? Mitä se innokkuus tarkoittaa? Sanotaanko lievää pikkumaisuutta, on usein kantautunut tietoomme, että joskus lappuliison innokkuus ylittää kaikki tuollaisen normaalin työtelijän henkilön rajat. No, ensinnäkään mitään rajoja tai määräyksiä tai lukumääriä ei ole. Jokainen tekee työtä juuri siihen tahtiin, kun pystyy. Jos alueelta ei löydy yhtään väärinpysäköityä, niin hyvä on. Siihen pyritään. Mutta joskus on tietysti pakko kirjoittaa maksukehotuksia, silloin niitä tulee. Ja pikkumaisuus on siitä tietysti, sitä pyritään välttämään mahdollisuuksien mukaan, mutta sekin on semmoinen asia, että usein edellytetään, että tämä pysäköinnin valvonta-apulainen on se viranomainen, joka päättää Helsingin liikennejärjestelystä. Jakeluliikenne tai kuka hyvänsä saattaa vaatia, että minulla on tässä tilanteessa pakko saada pitää pysäyttämiskielossa jalkakäytävällä tai jossakin muussa
päivässä, mikä on selvästi kielletty. Ja liikennesuunnittelijat ovat Helsingissä, kuten kaikissa kaupungeissa, pohtineet ihan 4 metrin tarkkuudella esimerkiksi keskusta, missä saa ja missä ei pysäyttää tai pysäköidä. Ei valvonta-apulla, ne voi asettua päättien yläpuolelle ja sen jälkeen sitten vielä uudestaan miettiä, että saako tässä kuitenkin, vaikka se nyt on selvästi kiellettyä. Ja autoilijoiden yleisin peruste on se, että eihän tästä aiheudu kellekään mitään haittaa. Ei haitan aiheuttaminen ole mikään peruste jonkun liikennemerkin noudattamiselle tai sääntöjen noudattamiselle. Vuodessa annetaan noin 200 000 pysäköintivirhemaksukehoitusta. Kuinka monesta tehdään valitus? Jos taas käytetään sitä viime vuoden tilastoa, se oli noin 2,2%, eli tämä on päätösten lukumäärä. Kävijöitä, kysyjiä on huomattavasti enempi, mutta kirjallisia päätöksiä annettiin viime vuonna vajaa 4000. Kuinka monta valitusta johtaa tulokseen? Mihin pyritään? Se on, päätöksiähän on 4 lajia, eli siis vastalause voidaan hyväksyä, maksukehotus peruuttaa, virhe voidaan katsoa vähäpätöiseksi, antaa maksukehotuksen sijaan huomautus, vastalause voidaan hylätä tai jättää tutkimatta, mikäli se on tehty liian myöhään. Ja kaikista viime vuoden vastalauseista suoraan hyväksyttiin noin 37%, suoraan hylättiin 42%, huomautuksen sai noin 19% ja tutkimatta jäi vajaa 2%. Kunnallisen pysäköintivalvonnan lisäksi Helsingissä poliisi osallistuu valvontatehtäviin resurssiensa puitteissa. Kunnallinen valvonta on vielä toistaiseksi vain suurimmissa taajamissa, muualla vastuu valvonnasta on yksinomaan poliisin. On vaikea laskea pennilleen, millaisesta bisneksestä koko maan osalta on kysymys, mutta joka tapauksessa puhutaan sadoista miljoonista. Käytetäänkö ylijäämä vaikkapa autoilun hyväksi uusia pysäköintipaikkoja rakentaen, se on jo kokonaan uuden jutun arvoinen kysymys. Kaikki eivät käytä rahaa, he haluavat tunkea jotain muuta mittaria. No, mittareista löytyy jos vaikka mitä. Tässä on varsin tyypillistä tavaraa, prikkoja, jonkun huoltoaseman mainoskolikoita, peltilevyjä, kaikkia pyöreitä, joka nyt saadaan reiästä sopimaan, niin niitä sinne yleensä työnnetään. Onko se jonkinasteinen rikos, jos tällaisia laitetaan? No, niitä on joitakin tapauksia. Meillä on ollut raastuvassa lievä petos, se on nimeltään. Kannattaako petokseen syyllistyä muutaman markan takia? Se jää jokaisen itsensä harkittavaksi. Saamme kuulla, mitä suuren automaahantujen toimitusjohtajalla on sanottavaa. Esittelyvuorossa on Korpivaaran Mikko Ennenvaara. Yhtiö tuo maahan Toyota, Citroen ja Suzuki henkilöautoja. Pääkaupunkiseudulla Vantaan Korsossa sijaitsee eräs maan suurimmista autojen maahantuojista. Korpivaaran tiellä pitää majaa Ameryhtymään kuuluva Oy Korpivaara, jonka toimitusjohtajaa Mikko Ennenvaaraa kävimme jututtamassa. Ennenvaara nimitettiin kesäkuun puolessa välin vuonna 1986 tehtäväänsä pitkän linjan korpivaaralaisena. Tämä on sarjamme avaus. Seuraavissa numeroissa tapaamme muiden maahantuojien toimitusjohtajat. Mikä yhtiö on Korpivaara? Korpivaara on maan Suomen vanhin
autoalalla toimiva yhtiö, joka on perustettu 1917, eli samana vuonna kun Suomi tuli itsenäiseksi ja toiminut tuossa noin jo 72 vuotta tällä autokaupan alueella. Ja mielenkiintoista, että oikeastaan Korpivaaran toiminta alkoi ihan niistä samoista lähtökohdista, joilla me tänä päivänäkin toimimme. Meidän ensimmäiset automerkkimme olivat itse asiassa Ford ja Peugeot. Näistä nykyisistä merkeistä, joiden puitteissa me toimimme, niin vanhin on Citroën, kaunis ranskalainen, joka tuli meidän edustukseksemme vuonna 1934. Mä sanon, että me olemme vanhin autoalalla toimiva yhtiö, niin tarkoittaa sitä, että käsitämme tämän autoalan hyvin laajasti. Eli me toimitamme paitsi uusia autoja, niin me toimimme osittain myös vähittäiskaupan alalla. Meillä on autoalan vanhin rahoitusyhtiö, Moottorilla luotto. Ja tarviketoimintamme konedieselin puitteissa on hyvin laajaa. Ja niin kuin tuossa kaikki kyllä hyvin tietävät, niin Korpivaara ennen kaikkea on tunnettu tietysti Toyotastaan, jonka maahantuonti aloitettiin vuonna 1964. Tämä vuosi on ollut ennätyksellinen autokaupassa. Millaisen osan Korpivaara on ottanut siitä itselleen? Korpivaaran osuus autokaupasta lähentelee viidennestä. Ja tämän me olemme myöskin asettaneet pitkän tähtäyksen tavoitteeksi. Jos ollaan ihan tarkkoja, niin se on noin 18,5% tänä päivänä. Ja vuosi kaiken kaikkiaan Korpivaaralle, niin kuin autokaupalla yleensäkin, on ollut erinomaisen hyvä. Teillä on kolme merkkiä, joita tuotte maahan. Ovatko kaikki Toyota, Suzuki ja Citroen vastanneet tavoitteita? Kyllä olemme kaikkien merkkien osalta päässeet niihin tavoitteisiin, mitkä on asetettu sekä niin meillä yhtiön sisäisesti kuin päämiesten taholta. Millainen on se auto, jonka haluaisitte myydä suomalaisille, jos teillä on varaa päättää, halu päättää siitä, minkälainen on se auto? Tällä hetkellä mä sanoisin, että meillä sellaisia autoja onkin. Nämä kaikki autot ovat tietysti sellaisia, mitä me haluamme myydä asiakkaille, turvallisia, vähän kuluttavia, vähän saastuttavia, nykyaikaisia. Mutta jos ajatellaan, mitä voitaisiin vielä tehdä tästä eteenpäin ja mitä haluttaisiin parantaa, niin sanoisin, että haluaisimme myydä vielä paremmin varusteltuja autoja, nelivetoisia autoja ja katalysaattorilla varustettuja autoja, lukkiutumattomilla jarruilla varustettuja autoja, siis sellaisilla turvallisuustekijöillä varustettuja autoja, joiden myynti tänä päivänä on vaikeaa siitä syystä, että meidän autoverotuksemme toimii tehokkaasti niiden myynnin jarruna. Kuunteleeko päämiehenne Japanissa niitä toiveita, mitä asetatte autoille? Eräs niitä lähtökohtia, mitkä päämiehellemme Japanissa on lausuma hyvä ajattelu, hyvät tuotteet. Ja heidän lähtökohtansa on hyvin asiakaskeskeinen. Tarkoittaa sitä, että he eivät pidä asiakkaina Korpivaara-osakeyhtiötä, vaan he pitävät asiakkaana sellaisia tavallisia autonkäyttäjiä kuin sinä ja minä ja meidän asiakkaamme. Ja tästä on seurauksena se, että milloin tahansa meillä on joku rakentava ehdotus, miten tuotteita voitaisiin parantaa, niin siihen myöskin päämies reagoi välittömästi. Ja se on hyvin miellyttävä toimia sellaisessa ilmapiirissä. Paljon on saatu aikaan tällä alueella tästä päämiesten suhtautumista johtuen. Mikä on se koko luokka autoissa, joka 90-luvulla tulee ylivoimaisesti olemaan markkinajohtaja? Mä uskoisin, että vielä 90-luvulla niin tämä 1,3 litran luokka tulee olemaan suosituin.
mutta selvästi on nähtävissä siirtymistä ylöspäin, eli kohti 1,6 litraisia. Eli tämä on selvä merkki yleisestäkin tämmöistä kulutustrendin muutoksesta. Pyritään, kaikkihan me pyrimme parempaan ja paremmin varusteltuun, ja se on aivan luonnollinen tie. Tietenkin tässä muutoksessa niin olisi hyvänä apuna, jos ja kun valtiovalta suhtautuisi tähän autoverotuskysymykseen hiukan positiivisemmin, kun nyt tällä hetkellä on nähtävissä. Uskotko siihen, että autovero tulee joskus aikanaan muuttumaan? Autoveron täytyy muuttua, ja uskon, että se tulee muuttumaan. Ja, mutta en usko siihen, että autovero muuttuisi tämmöisellä yhdellä lysäyksellä, vaan se tulee olemaan sellainen hiljainen, rauhallisesti tapahtuva muutos. Jos muutos tapahtuu kovin nopeasti, niin sillä on liian huonoja seurauksia. Ei ainoastaan autokaupalla, vaan nimenomaan tavalliselle autokäyttäjällekin. Millaiset ovat Citroenin tulevaisuuden näkymät Suomessa? Citroen on lisännyt myyntiä voimakkaasti viimeisten 2-3 vuoden aikana täällä Suomessa. Ja katsoisin, että syy siihen on se, että Citroen, joka tuoteidea on perustunut aivan omaan ainutlaatuisuuteensa, eli tekniseen kehitykseen, joka on ollut vuosikymmeniä muita automerkkejä edellä, niin on uuden johdon alaisuudessa, niin se on yhdistynyt tällaisen normaali auton käyttäjän ajatteluun. Se ei ole pelkästään insinöörien välistä keskustelua enää, vaan on lähdetty auton käyttäjän tarpeesta, ja sanotaan näin, että myönteisellä tavalla Citroen on lähestynyt tavallista auton käyttäjää. Samoin sen laatu on parantunut erinomaisen paljon tässä viimeisten vuosien aikana, johtuen siitä, että Citroen PSA-yhtymä on ottanut käyttöön viimeisimmän robottitekniikan. Ja sitten vielä Suzuki, joka on teidän kolmas merkkinne. Suzukilla on olemassa aivan selvä kolonsa tässä meidän tuotesortimentissa sikäli, että tuon kokoluokan autoja ei ole Toyotalla. Ja ainoa, missä jonkin verran mennään päällekkäin, on AX. Näin siis Korpivaaran toimitusjohtaja Mikko Ennenvaara. Ja jälleen vauhtiin mukaan. Ralliautoilu on pitkään ollut suomalaisten leipälaji. Tänä vuonna kesti ihmeen kauan ennen kuin saimme suomalaisvoittajan ralliautoilun MM-osakilpailusta. Koosteen kauden tapahtumista on kasannut Timo Pulkkinen. Sellaista taistelua ei koskaan tule, mitä silloin oli Valtteri Öljyn kanssa. Itse sääläsi 2 kertaa ulos. Sitä on täytynyt ajaa alusta saakka sen, kun on osannut. Ja repes kori vaan sillä lailla tuolta alta, niin että... Mut se on helppouksen osaakin. Näin se on. Maailmanmestaruusrallivuosi 89 alkoi poikkeuksellisesti Ruotsin rallilla, joka kuitenkin oli MM-osakilpailu ainoastaan kuljettajille, joten lähes kaikki huippunimet puuttuivat lähtöluettelosta. Suuria talleja kun ei kiinnosta, voittaako kuljettaja maailmanmestaruuden, tärkeämpää on saavuttaa automerkkien mestaruus. Rengasvalinnat ovat aina nousseet ratkaisutekijöiksi tässä kilpailussa, eikä tämäkään vuosi tee poikkeusta. No välillä on hiekkaa ja välillä on jäätä ja sitten on vettä ja jäätä ja todella hankala ja liukas. Ja kun tie on kuin kananmuna vielä korkea keskeltä, niin sit on vaikea pysyä. Kilpailu alkoi Timo Salosen johdolla ja ruotsalaisrintama seurasi aivan tuntumassa. Mikael Sundström aloitti myöskin vahvasti, mutta joutui jälleen kerran harmittavasti keskeyttämään jo 5 ajetun erikoiskokeen jälkeen. Niinpä suomalaisten yksityiskuljettajien parhaasta panoksesta vastasi Sebastian Lindholm 5. tilalla. Ajo lähti luistamaan ihan hyvin tuolla varsinkin tauon jälkeen. Ja oikeastaan koko ajan kyllä mennyt hyvin, lukuun ottaa 3. EK ja 4. EK, missä ajettiin pikkasen ulos. Että muuten on kyllä ihan hyvin mennyt. Kun toinen kilpailupäivä läheni loppuaan, kantautui Värmlannin metsistä jobinpostia suomalaisille. Timo Salonen oli pudonnut ylivoimaiselta johtopaikaltaan häntä päähän. Se oli semmoinen oikein tosi tiukka 90 asteen kurvia, syvät spoorit tiessä. Ja me tultiin aivan oikein oppisit kurviin sisään kaikki. Ja
etupää, sit keskellä kurvia mä annan kaasua niin kuin kuuluu, niin etupää lupsahti pois pooreista ja tota, ei muuta kuin mä lisäsin hanaa vaan, että perä lähtis voimalla kääntyy, mutta se takapää jää niin jotenkin se poriin jumi, että se lähti kääntääkin eri suuntaan ja ei mitään, kun etupyörä lumpsahti ojaan sen verran, että jätiin kiinni. Puola-auto oli tiellä. Ja ei tietenkään yhtään yleisöä just siinä paikassa. No pari semmoista vinku-intiaania sieltä löytyi kuule puskista, mutta ei se auttanut, kun auton koko nokka olisi pitänyt nostaa tielle. Tunkin kanssa pumppailtiin auto. Pienet ulosajotkaan eivät pysäyttäneet Ingvar Carlssonia, ja hän ajoi vääjäämättömästi kilpailun voittoon. Muutenkin ruotsalaiset juhlivat kotikisassaan. Sebastian Lindholm sortui myöskin pieniin lipsahduksiin, mutta otti lopussa kunniakkaan kuudennen tilan. Maailmanmestaruussarjan legendaarisin kilpailu on eittämättä Monte Carlo Rally. Tänä vuonna se oli kerännyt ennätysmäisen nimekkään osanottajakaartin. Eikä mikään ihme. Nyt ajettiin nimittäin sekä kuljettajien että autonvalmistajien emmenpisteistä. Heti alusta lähtien oli selvää, että hallitsevia maailmanmestareita Massimo Biasionia ja Lanciaa oli lähes mahdoton uhata. Timo Salosta ei onni tänä vuonna suosi, ja kisa päättyy heti alkuvaiheessa keskeytykseen. No ei, tossa me lähtiin tappaa itsemme, kun oli päätilmas jarru, oli, että toi ilmahruvi auki ja kaikki nesteet veksi tuo mulinoon pätkällä, niin kaikki jarrut häipyi. Hannu Mikkola ja Juha Kankkunen taistelivat sijoista 4-6, mutta positiivisimpana yllätyksenä voidaan pitää Ari Vatasen mahtavaa ajoa raskaalla Mitsubishilla. Tuupo Vaaralainen on ainoa, joka lyö kiilaa Lanssian kolmikkoon. Mutta sekin ilo päättyy viimeisellä lenkillä keskeytykseen. Ja niin juhli italialaistalli kolmoisvoittoa. Hannu Mikkola taistelee vaikeuksien kautta neljänneksi, ja Juha Kankkunen ajaa ensimmäistä kertaa 14 kuukauteen maaliin ja ottaa henkisesti tärkeät 6 maailmanmestaruuspistettä. No mitä siinä, ihan hyvä kisa ja pääs kerrankin vuoteen maaliin eka kerran, niin se oli aika hyvä. Seuraavaksi MM-sirkus suunnisti keväiseen Portugaliin. Vielä muutamaa päivää ennen kilpailua oli kisakaupungissa Estorillissa rauhallista, ja Markku Alenilla oli tilaisuus ajaa Formula 1 kuululla Estorillin moottoriradalla. Mä oon nyt eka kertaa, että mä oon ajanut joskus silloin nuorena, niin ajoin itse Superfauto Suomessa ja noin pois. Tuli tilaisuus koittaa, niin minkä takia ei. Mut keli ei ole ihan paras mahdollinen varmaan, että aika liukas, mutta ajetaan se minkä uskaltaja määrä ja siltäkin vaikka fiilis, että on kokeillut tällaista joskus. Kyllä se on näin, että suoraan pelotti. Kyllä se niin kovaa se tuli, että... Ja sitten kun ajoa, se tuli kaikista paras mahdollinen, mutta ehdottomasti fantastinen elämys. Muutaman päivän päästä oli samainen moottorirata jälleen näyttämönä. Kyseessä rallin ensimmäinen erikoiskoe. Lanssijat aloittivat odotetusti vauhdikkaimmin. Ja nyt oli lupa odottaa kauden ensimmäistä suomalaisvoittoa. Aloittihan tämän rallin viisinkertainen voittaja Markku Aleen MM-kautensa vasta täältä. Epäonni oli kuitenkin suomalaisilla matkassa, ja lähes täyden MM-sarjan ajava Juha Kankkunen ratkaisi itse pelin rallin pohjoisella lenkillä. Joo, meni vähän nuri. Se oli meni aivan nolla vauhista, se oli vaan monen oikein aika tiukka ja tultiin ihan hiljaa, mutta oli ihan tota sorassa. Ja sen verran jyrkkä ojaa, että tota, töksähti siihen ja kippas katolleen, mutta ei ollut ketään nostamassa, niin meni jonkun verran aikaa. Markku Alén ei ollut yhtään Juhaa onnekkaampi, ja yrittäessään tavoittaa kärjessä ajavaa Biasionia, ratkesi peli oman käden kautta.
Me ollaan 23 pätkää ajettu ja 24 ajettu ja 23 meni. Pikkasen laitettiin liikaa peliä, laitettiin kaikki kortit peliä ja lähti pyörä. Siellä oli yllättäen semmoinen kapeneva paikka, oli tietyä laitettu ja tietä puuttu metri. Ja me lyötiin kiven pyörä ja se puuttu irto. Ja tultiin sitten loksuttaen, maksettiin 4 minuuttia. Et meillä on kortit pelattu, että nyt vaan odotellaan muita. Markun ja Ilkan onneksi kuitenkin Ranskan Oriol keskeyttää ja suomalaiset saavat 15 maailmanmestaruuspistettä. Lanssia tajoivat kaksoisvoittoon ja kun vasta muutama kisa on ajettu, näyttää tilanne suunnilleen samalta kuin edellisvuonnakin. Lanssia ja Biasion on varmin maailmanmestariehdokas. Itä-Afrikan safariralli on MM-sarjan eksoottisin. Tuhansia kilometrejä, hiekkaa, pölyä ja paahtavan kuumia savanneja. Lähtöluettelo näytti melko vaisulta. Kaikki suomalaisajajat puuttuivat. Mutta Italian Lancia-talli oli lähettänyt Biasionin keräämään varmoja MM-pisteitä. Ruotsin veteraanikuljettaja Stig Lundqvist oli ostettu tähän kisaan Volkswagenin tehdastiimiin. Ja Alessandro Fiorio oli palkattu kuljettamaan Biasionin varmistusautoa, kartturinaan italialainen mekaanikko. Mitään yllätyksiä ei sattunut, ja nyt jo kolmannen kerran tällä kaudella kolahti Biasionin tilille 20 maailmanmestaruuspistettä. Isäntämaan Mike Kirkland ajoi kakkoseksi, ja Stig Blomqvist varmisti kolmannella sijallaan A-luokituksen 2 vuodeksi eteenpäin. Afrikan eksotiikasta siirrymme Ranskaan ja Korsika-ralliin, joka kärsi saarella vallinneista levottomuuksista ja suppeasta lähtöluettelosta. Ranskan Didier Auriol oli kuin kotonaan mutkikkailla vuoristoteillä ja kirjasi nimiinsä toisen perättäisen Korsika-voiton. Suomalaisista Juha Kankkunen pääsi jo toistamiseen tällä kaudella maaliin ja turvallinen ajo tuotti kolmannen tilan ja 12 emmenpistettä. Kauden 6. emmemosakilpailun aattona kantautui harvinainen uutinen Matsdan leiristä. Hannu Mikkola ja Timo Salonen olivat jo harjoitelleet jonkin aikaa, kun tallipäällikkö ja kuljettajat yhteisistä sopimuksista päättivät vetäytyä kisasta. Auto ei ollut vielä valmis kivikkoisille teille. Markku Alén ei myöskään saanut mahdollisuutta taistella pisteistä, niinpä suomalaistoiveet lankesivat Juha Kankkusen ja Ari Vatasen harteille. Molemmat aloittivatkin kisan lupaavasti, Ari jopa välillä johti. Juha Kankkunenkin liiteli rajun näköisesti kärjen tuntumassa. Mutta vielä nopeampi oli, kukas muukaan kuin Massimo Biasion. Eikä tilanne muuttunut yhtään paremmaksi, kun Vatanen joutui keskeyttämään konevaurioon. Laukaan maanviljelijä Juha Kankkunen teki minkä pystyi, mutta kisan viimeisellä lenkillä auto yksinkertaisesti pala palalta hajosi käsiin. Repes kori vaan sillä lailla tuolta alta, niin että ei enää saa vetoakseleita eteen paikalle. Eli se on nyt kisa ohi? No niin on joo, se on niin väsynyt, että ei se kestänyt vakasassa. Ateenan keskustassa voitonjuhlia vietti nyt jo 4. kerran tällä kaudella Massimo Biasion. Selustaa turvasivat hyvin tallitoveri Ranskan Didier Auriol sekä Lancian kakkostiimin Jolly Clubin kuski Alessandro Fiorio. Kauden tässä vaiheessa alkoi tulevan mestarin nimi jo varmistua. Elokuun loppupuolella oli sitten vuorossa kotoinen MM-koitos, 39. kerran ajettava Jyväskylän suurajot. Sitä ennen oli kuitenkin MM-sarjassa ajettu vain ajajakohtaisena osakilpailuna Uuden-Seelannin ralli, josta Ingvar Carlsson kirjasi nimiinsä kauden toisen MM-voittonsa. Ennen suurajoja ehdittiin vielä ajaa Argentiinan ralli, jossa suomalaisosanottaja ei ollut mukana, ja Ruotsin Mikael Eriksson otti uransa ensimmäisen emmenvoiton. Lähtöluettelo suurajoissa oli varovaisestikin arvioiden huippuluokkaa. Olihan mukana maailmanmestareita 5 kappaletta, mukaan lukien hallitseva mestari Italian Massimo Biasion, joka osallistui tähän maailman nopeimpaan sorarallin ensimmäistä kertaa.
Toiveet kauden viidennestä voitosta sai kuitenkin heittää romukoppaan. Sen verran profeettoja omalla maallaan suomalaiset kuitenkin ovat. Heti alusta lähtien näytti selvältä, että suomalaiset hallitsevat tätä kilpailua jo tuttuun tyyliin. Ja ennen kaikkea taistelukaksikko Markku Aleen ja Juha Kankkunen näyttivät vauhdin muille. Hyvin selustaa turvasivat Ari Vatanen ja Timo Salon. Hannu Mikkola oli joutunut keskeyttämään jo kisan alkumetreillä tekniseen vikaan. Kilpailu kiersi vauhdikkaaseen tempoon Keski-Suomen ja Hämeen teillä, ja lähes 500 000 katsojaa saivat nauttia ennennäkemättömästä kaksinkamppailusta kilpailun kärkipaikasta. On tultu ihan hyvin, Juha jo tosi hienon ajan edellisen pätkällä, että teillä ei ole mitään ongelmia. Että mennään eteenpäin. Ei ole ainakaan ollut rengasekkiä, muutenkin nämä renkaiden pito on kyllä todella loistavat, siis ei, nämä on ihan, eilen kokeiltiin näitä uudemmallin miseliinejä, joihin mä en ollut oikein tottunut ja en mennyt uskoa, miten hyvin ne pitivät. Kun toinen lenkki starttasi, alkoi jälleen edellispäivän tapaan tuima sekuntikamppailu, joka kuitenkin Valkeakosken taukoa lähestyttäessä katkesi kuin veitsellä leikaten. Kahden perättäisen erikoiskokeen aikana vain muutaman kilometrin välein joutuivat Ari Vatanen, Markku Aleen ja Juha Kankkunen keskeyttämään. Kovimmin tämä keskeyttäminen varmasti rassasi lähes kotipoluillaan ajavaa Kankkusta, jolta suurajovoitto vielä puuttuu. Jo toisen kerran peräkkäin joutui Laukaan maanviljelijä tyytymään helikopterikyytiin. Toyota ei vieläkään ollut valmis voittamaan MM-rallia. Kun suomalaiskatsojat toipuivat tästä takaiskusta, huomattiin, että kärkipaikan oli perinnyt loistavat ajolahjat omaava Espanjan matadori Carlos Sainz. Tämä oli samalla ensimmäinen kerta koko suurajo historiassa, kun ei-skandinaavi kuljettaja johtaa tätä arvostettua rallia. Mutta kauan ei Espanjan poika saanut johtopaikastaan nauttia. Paineet kasvoivat ja Toyota lipsahti katolle. Kallisarvoisia sekunteja hukkui ja johtoasema valui ojaan. Päässä ulosajopaikasta tapahtuu sillankaiteeseen ajo, joka ei varmasti myöskään yhtään ajohaluja nosta. Näin oli jälleen uusi nimi tuloslistojen kärjessä. Hän oli nuori ruotsalainen Mikael Eriksson, joka oli ajanut uransa ensimmäisen voiton vasta muutamaa viikkoa aikaisemmin Argentiinassa. Tosin silloin ajokkina oli Lancia. Nyt mies oli lainakuskina japanilaistallissa ja se varmasti harmitti italialaispomoja. Timo Salonen oli ottanut varman tuntuisen kakkospaikan, mutta kärkeä oli vaikea ahdistella. Suomalaisista yksityiskuljettajista Mikko Sundström oli jälleen tehnyt loistavaa työtä, pitäen parhaimmillaan hallussa kolmatta tilaa, kunnes jälleen epäonen henki heitti omat suunnitelmansa peliin ja teknisen vian myötä siirtyi pettynyt Mikko katsomaan. Massimo Biasion kärsi myös tekniikkamurheista, mutta ei vauhti muutenkaan olisi riittänyt kärkeä. Loppuosa kilpailusta sujuikin sitten Mikael Erikssonin ja Mitsubishin näytösajona. Salosella ei ollut enää muuta tavoitetta kuin tuoda matka ehjänä maaliin ja kakkostilalle. Ennen viimeistä erikoiskoetta oli Timo kuitenkin panokseensa tyytyväinen. Jos vaan saada pidetty nyt tämä viimeinen pätkä auto ehjänä ja tiellä ja toinen siellä tulee, niin me ollaan erittäin tyytyväisiä koko tiimi. Koska meillähän on alitehonen moottori ja täällä Jyväskylässä tarvii voimaa. Ja sit kumminkin me ollaan niin lähellä oltu pohja-aikoita, että me ollaan oikein tyytyväisiä. Urakka on lähes ohi. Rauhallisesti sympaattinen Eriksson starttaa viimeiselle erikoiskokeelle ja selvittää sen varmasti maaliin. Ottaen näin uransa toisen MM-voiton, suorituksen arvoa lisää se, että 18 vuotta ehti kulua edellisestä kerrasta, kun ruotsalainen on juhlinut Jyväskylässä voittoa.
Rallin MM-sarjan seuraaviin osakilpailuihin eli Australiaan, Italian San Remoon ja Englannin RAC-ralliin palaamme seuraavassa Autokanavan numerossa. Historian lehti on kääntynyt. Uusi auto. Renault 19. Nyt ensiesittelyssä. Volvo ja Renault jälleen myyjiltä. Siirrymme Englannin avoimeen F3-sarjaan ja tutustumme Mika Salon kilpailupäivään. Formula-autoilu on kovassa kurssissa. Tänä vuonna kiertää kaksi suomalaista Formula Ford-mestaria maailman kovimpaa F3-sarjaa. Mika Salo ja Häkkinen seuraavat Jyrki Järvilehdon alias J.J. Lehdon jalanjälkeen. Näin alkaa päivä Mika Salolla moottoriradan hotellissa. Jännittääkö tämmöinen aamu, kun kilpailu on edessä? Ei. Ei se enää. No kyllä se tietenkin jonkun verran, mutta ei se niin paljon. En mä ajattele sitä. Entä tämä aamiainen? Onko joku ruokavalio tässä ennen kilpailupäivää? No en mun sille periaatteessa ruokavalio, mutta mä pitäisi syödä mahdollisimman paljon aamulla tai kaikennäköistä erilaista. Sitten ei tarvitse koko päivän syödä ennen kilpailua mitään. Vaikuttaako se jotenkin suorituskykyyn, jos on syönyt enemmän? Jos vaikuttaa syödä ennen kisaa, niin sitten rupeaa väsyttämään ja sitten ei jaksa ajaa sitä koko kisaa. Vaikka itse kilpailu on vasta iltapäivällä, katsastukseen ja ohjaajakokoukseen kiirehditään jo aamuvarhaisella. Kilpaajan työpäivä on pitkä, itse kilpa on vain jäävuoren huippu, joka näkyy. Mutta jokainen pyrkii ammatissaan parhaaseen mahdolliseen tulokseen. Niin myös Mika, jolle tämä vuosi on ollut ensimmäinen ammattilaisuralla. Nyt kun sä oot näin pitkällä tässä formula-uralla, niin kuinka pitkälle sä tähyät? No mä elän vuoden kerrallaan vaan, se on parempi. Onko tää Formula 3-luokan kovuus yllättänyt sut? Ei se periaatteessa ole yllättänyt. Se on mennyt vähän opetteluun. Se on kova tänä vuonna, joo. Noista renkaista johtuu ja sitten nyt tuli uusia koneita, niin niistä on osa yli hyviä. Tässä luokassa on oikeastaan 4 hallitsevaa moottoria. Onko niissä joku selvä ero? Ei niistä periaatteessa selvä ero, mutta no joissain radalla on toinen moottori niin paljon parempi, että sillä ei voi mitään. Joissain radalla on toinen. Mutta harmi, että se on missään radalla ollut vielä alfa. Lähellä kuitenkin pyörii ilmeisesti. Tämä Formula 3-luokka on askel eteenpäin. Onko 3000 pitkällä? Onko se pitkä harppaus tästä 3 tonnisiin? Ei se enää kauhean pitkä, kun se on periaatteessa sama auto. Se on se kone vaan. Formula 1:n legenda jo eläessään, kolminkertainen maailmanmestari Jackie Stewart, on mukana F3-bisneksessä. Hänen sanoillaan on painoarvoa. I think Formula 3 today, particularly in Britain, is the toughest formula and the most competitive formula in the world today. There are so many very good young drivers come from South America, Australia, Japan, New Zealand, France, Belgium, Italy, Sweden, Finland, all come here. And this is where really the big Formula One teams look at the young talent. And the drivers who do well in Formula 3 over here generally go on into Formula One. So I think it's a very important formula in the creation of tomorrow's big name drivers. Is it a big step from Formula 3 to Formula 3000? It is a big step. I think it's the logical step because Formula 3 has given them racecraft. Formula 3000 is between Formula 3 and Formula 1 with regards to power.
So really, I think it's well positioned with regards to the development of the skills of a driver. Onko odottaminen, Mika? Onko se hirveetä? Ei se nyt, kun on kylmä, mutta siis kun on kylmä. Eikä nyt oikeastaan kisa-odottaminen, se on vähän erilaista, mutta nyt meillä on aikaa, niin se on niin ihmeellinen vielä. Onko hiki, kun tulet aikaa jostakin takaisin? On kyllä. Vaikka kilpa-autoilussa moottori tekee suuren työn, vaaditaan kuljettajalta myös hyvä fyysinen kunto. Mika Salo kävi testauttamassa itsensä Vierumäellä urheiluopistolla, missä muutkin urheilijat vaalivat kuntoaan. Missä menee vielä? Kaikki sykkeet löytyy. Purista. Ja nyt 3 minuuttia siinä paikalla ja katsotaan toi. Niin, ja lähtee liikkeelle nyt. Siin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1/2. Ja sitten takaisin Brands Hatchin moottoriradalle Englantiin. 18. Mika Salo, millainen lähtö tämä Formula 3 lähtö oli? No, tässä ei näy sitä punaista valoa, mutta tuossa tuo eturivi lähtee valumaan. Heti kun punainen valo syttyy, niin ne liikkuu ja valuu pikkuhiljaa ja silloin kaikki hermostuu siitä ja sen takia niitä autoja sammuu siihen viivalle niin monta. Saako lähteä siinä vaiheessa jo liikkeelle? Ei siinä saisi lähteä vasta sitten, kun vihreä valo syttyy, mutta kaikki lähtee liukumaan, tuo Brands Hatch on vielä vaikea. Mutta se on alamäki. Eturivi on ylämäkeä ja kaikki muut on alamäkeä. Siinä on sellainen notko justi ja se on todella vaikea paikka lähteä. Luulitko, että lähtö uusitaan? Kyllä luulin joo. Kyllä tuommoisesta pitäisi uusia joo. Ja jota eturivi rankasta tosti jollain tavalla, mutta eipä näköjään tehty niin. Tämä oli kova kilpailu muuten. Sijoitut 7. Tyydyttikö se? No ei, kun ei pisteitä tullut, mutta oli se maali ja auto ehjänä, niin se nyt oli sen tai jotain. Tapasimme Mazdan pääjohtajan Norimasa Furutan. Häntä jututtaa tekniikan maailman päätoimittaja Mauri Salo. Meillä on tässä tämän Mazdan uuden urheiluauton MX-5 ääressä Mazda-yhtiön pääjohtaja Furuta Japanista. Ja hän on oikea mies puhumaan meille näistä Mazdan urheilullisistakin puolista. Finnish people are very much interested in, of course, is rallying. Yes. Now we know that the new rally car with a bigger engine, which is more competitive with the other teams on the international rallying circuit. How long are you going to be interested in entering international rallies? もちろん私どもはですね、将来もずっとラリーの参加を続けるつもりですし、それから今日ここで発表してます新しい323をベースにしてですね、これに非常にハイパワーのエンジンを積んだ車はすでに日本国内では販売し始めています。でこれをベースにしてですね、来年以降はさらに新しい戦力、これを新しい戦力として来年以降、ラリーで、いい成績を絶対上げたいというふうに思っています。Which do you prefer? Which is your preference? Rallies or the other event where you are also participating, which is this Group C racing, on circuit racing? Which is your preference? ラリーとですね、それからエンデュアランスだけじゃなしにグループ C ですね、スポーツプロトタイプ、両方参加されてますけれども、どちらより重視されてるんですか？私どもはモータースポーツとして大きくは3つに参加してるわけですね。その WRC とそれから耐久レースとそれとアメリカのインサと、やっぱりそれぞれのマーケットごとのですね、マツダのイメージのために役立ちたいということを考えてますから、
あのどちらに重点を置くということじゃなしに3つ全部に重点を置いて今後とも活動していきたいってそういうふうに思ってます。 Thank you very much Mr. Furuta for your time、and thank you Mr. Suzuki for translating. Jukka Jalonen osallistuu joulupäivänä käynnistyvään Pariisi-Dakar-ralliin. Viime vuonna samaisessa kilpailussa hän joutui keskeyttämään, joten nyt katsotaan, onko kokemuksesta hyötyä. Tämä on aika erikoinen tämä versio, että yksityiskuljettaja lähtee Afrikkaan. Onko siinä mitään järkeä? No eihän siinä mitään järkeä, mutta tässä maailmassa on paljon asioita, joita voi järjellä tehdä. Ja me yritetään tehdä nyt tätä tunteella ja halulla päästä vähän seikkailemaan ja tekemään muita asioita kuin kaikki niin sanotut tavalliset ihmiset. Yksityiskuljettajille budjetti tietenkin on tärkeä asia. Millaisissa summissa liikutaan, kun puhutaan Pariisi-Dakar-rallin kiertämisestä? No meillä tässä kohtaa tänä vuonna niin on aika paljon se ihan tasaraha, että pikkusen yli tai ali siinä suunnilleen. Ja tukijoita löytyy tällaiseen seikkailuun? Löytyy. Tämä on sillä tavalla, me ollaan tämä koettu. Tämä minä oikeastaan itse henkilökohtaisesti, joka rakennan tämän projektin taloudellisesti, niin mä oon huomannut, että tukijat ja yhteistyökumppanit on helpompi saada tämmöiseen vähän erikoisempaan projektiin, josta tiedotusvälineetkin on ihan eri tavalla kiinnostuneita. Tänä vuonna suomalaisia lähtee vain kaksi, Ari Vatanen ja sinä. Millaiset tavoitteet sinulla on, jos verrataan ammattitallien väliseen kilpailuun? Onko yksityiskuljettajalla mahdollisuus yltää samaan tulokseen? Ei missään tapauksessa. Sitten vaikka kaikki menisi aivan nappiin, niin kyllähän ne autot on lasikuituautoja ja niillä Peugeotin satsaukset on useita kymmeniä miljoonia. Ja heillä on sitten tietysti huolto ja kaikki kalustot ihan eri tavalla, mutta meille on ihan yhtä suuri, jos Ari voittaa ja me tullaan maaliin, niin me ollaan kumpikin minun mielestä yhtä suuria voittajia. Toinen kerta, ensimmäinen kerta ei onnistunut aivan nappiin. Otitko opiksesi viime vuodesta? Ihan varmasti. Me tehtiin aika paljon virheitä, joka tietysti hyvin pitkälle johtuu siitä, että meille tuli tiukka aikataulu, kun mehän oltiin suunniteltu ajamamme puolalaisella kuorma-autolla, joka oli jo kesällä valmis, ja sitten yhtäkkiä tuli Fisalta päätös, että kuorma-auto on kielletty, ja me onneksi ne saatiin Toyota maahantuja Korpivaara siihen mukaan, ja me oli 2 kuukautta aikaa rakentaa se. Eli nyt tänä päivänä me aloitetaan rakentamaan tätä autoa, niin silloin tämä meni samalla lailla kuin viime vuonna, mutta nyt meillä on melkein valmis auto, joten mä uskon, että kaikki virheet, tietysti virheitä tehdään varmasti tänä vuonnakin, mutta toivottavasti vähemmän kuin viime vuonna. Liikenne puhuttaa autoilijoita jatkuvasti. Tällä palstalla käsittelemme alan asioita. Ja tässä se on tämä Meilahden silta, joka yleisteiden lautakunnan päätöksellä elokuun 13. päivänä suljettiin. Sen takia, kun silta on jo huonossa kunnossa. Ja johon uusi silta rakennetaan joskus, mutta johon ei rakenneta väliaikaista siltaa. Sillä historiahan on sellainen, että se tehtiin joskus 40-luvulla ja palveli hienosti koko liikennettä aina tuonne 70-luvun loppupuolelle. Vuonna 78 todettiin, että sillan pilarit ovat sen verran heikkoja, että tälle pyydettiin painorajoitus. Samaan aikaan rakennusvirasto teki tähän uuden kannen ja pikkusen remontin. No, kaupunkisuunnitteluvirasto viivytteli 3 vuotta, kunnes sai vuonna 1981 tähän 3,5 tonnin painorajoituksen, joka merkitsee sitä, että siis tämä oli sallittu ainoastaan henkilö- ja pakettiautoille. Ja nyt siis tänä vuonna todettiin, että silta on niin huonossa kunnossa, että se pitää kokonaan sulkea. Tämän jälkeen alkoi sirkus. Kaupungin johtajistotoimikunta oli sitä mieltä, että rakennetaan väliaikainen silta. Rakennusvirasto sai tehtäväkseen suunnitella tämän ja niinpä tuossa tuokiossa viikossa parissa oli karkeat suunnitelmat valmiina tiedossa, että tehdään väliaikainen silta, jonka valmistuminen olisi kestynyt 4 kuukautta. Ja sitten sen jälkeen tähän tehtäisiin uusi, parempi, kunnon ajoneuvosilta. Kaupunkisuunnitteluvirasto puolestaan oli sitä mieltä, että eipä tehdäkään, vaan muutetaan liikenneratkaisuja muualta ja katsotaan, tarvitaanko tätä siltaa. No tätä siltaa tarvitaan. Tämä silta, silloin kun se oli käytössä, vastasi noin 1/3 osaa Mannerheimintien samansuuntaista liikenteestä. Kaupunginhallitus kuitenkin sitten päätti äänin 8-7, että väliaikaista siltaa ei tehdä. Vastustajat sanoivat, että sillan rakentaminen on niin kallista, se väliaikainen ratkaisu olisi maksanut 1,7 miljoonaa.
Suhteutettuna kaupungin muihin menoihin tämä 1,7 miljoonaa merkitsee kuitenkin sitä, että esimerkiksi kaupungin julkinen liikenne vie alijäämänään, siis tappionaan, veronmaksajarahoissa tämän 1,7 miljoonaa 32 tunnin aikana, siis vähän runsassa vuorokaudessa. Ja nyt sitten katsellaan liikenneruuhkaa niin pitkään, kunnes uusi, entistä eheämpi silta, joskus vuonna 90-luvun loppupuolella, ehkä vasta vuonna 91 tähän valmistuu. Ja nyt pieni kilpailu autoväelle. Tunnistatteko kuvassa näkyvän auton? Filmiä on muuten käytetty tosi säästeliästi. Autokanavan kuukauden kysymys on tässä. Katsokaa ja pohtikaa, mikä automerkki ja sen malli on kyseessä. Lähettäkää vastauksenne postikortilla viimeistään joulukuun loppuun mennessä kuvaruudussa näkyvään osoitteeseen. Oikein arvanneiden kesken arvomme 3 videosta eli rallikasettisarjan vuosikertaa. Siinä oli lehtemme anti. Jo nyt työskentelemme vahvasti seuraavan julkaisumme parissa. Se on vuoden 90 numero 1 ja ilmestyy jo tämän vuoden puolella siinä joulun tietämissä. Kiitoksia seurastanne. Niin ja toivottavasti viihdyitte vauhdikkaan viihteen parissa.